Joo. Arvoisa valamiehistö, ja nykyään pitää kai sanoa myös valanaisisto. Tervetuloa. Toivottavasti tämä ilta ei pääty mihinkään syyttämättä jättämispäätökseen. Tämän, anteeksi, mikä sun nimi nyt oli? Tuossa kansios lukee. Joo, Harri Nykäsen kohdalla, koska jos mennään suoraan asiaan, niin täytyy huomauttaa heti, että näitte hänen niin kuin kiiluvat silmät tuohon vihreiseen takkiin, jonka laitoin tuohon selkänojalle. Ja haluaisin ensimmäiseksi vähän kysyä sulta siitä, että minkä hiton takia sä tuijotit sitä takkia niin pitkään. Tätä takkia? Niin. Tämä on aito raidin takki ja tämä on niin upea, että se on nykyään kaiken lisäksi mun käytössä, että mä saan vapaasti käyttää sitä. Se saatiin tuolta Olsonilta, joka kuvasi tai tuotti tämän raid-elokuvan. Tämä oli siellä viimeisen kerran rekvisiittana ja mä sain se puuttua itselleni ja yllätys, kun mä katsoin raidin takkia, niin sieltä löytyi kaitsun kaikki jäännökset, mitä hän oli siellä kuvauksien aikana tehnyt, niin kaikki löytyi taskuista, sieltä löytyi tyhjiä sikarikoteloita, rytystetty kahvimuki, joka oli juotu jossain kuvausten välillä, lompakko, jossa oli kaitsun passi, tunnistatko itse, kaitsun passi, kaitsun tyttöystävä Mari Rantasila, kuva löytyi heti etusivulta, kaikki rekvisiittaa. Nykyinen vaimoni. Eli tämä on niin kuin elokuvan historia. Täällä on myös avain. Minne tuo avaimet vie muuten? Minne tuolla pääsee? Tässä on fillarin avain ja kaikkea, että koitan nyt selittää. No. Se on sinun asiasi selittää. Perhana, täällä on kaljapullon avaajatkin ja fillarin on ollut avaimet. Käytössä varmasti, jos se on ollut sinun päällesi. Jossa. Mutta takki on hieno ja elokuvan historiaa ja joskus se pitää varmaan elokuvamuseo laajottaa. Mutta sen takin tausta... Mihin tämä liittyy? Sulla on ollut Toyota mulla? Kanssa ongelma. Sähän sanoit juuri, että sä oot käyttänyt tätä takkia. Tämä auton kanssa aina, kun vanha Mersu, niin joutuu aina rassaan, niin pitää olla trasselia mukana. Ja... Mitäs täällä on jotain tyttöystävien numeroita vai? Siellä saattaa olla, että onneksi vaimoja katsot. Mikä se on? Kartta? Niin, mikä se on? Se yhtäkkiä sä rupeat kyselemään multa. Tämä on molempi. Tämä oli vaan viimeksi mun käyntä, että puolet on sun tavaroita, puolet mun. Niin kysely sen vanhemmille. Näytä se. Älä mauta. Taitaa olla oma ennen kuin mä tätä päästän sun käsissä. Taitaa olla omia jäännöksiä noin. Mut. Käyttääkö lapsesi alkoholia? Ruksi on en tiedä. Totta, en mä tiedäkään. Tuosta takista vielä mä kerron sen verran, koska täällä paikalla on yksi syyllinen tähän takin historia ja tähän puvustukseen, niin Piiraisen Tapsa ohjaaja, radio-ohjaaja tuolla takana. Niin kun me mietittiin tätä kaitsun kostyymiä, että mitä me puetaan se, niin mun ensimmäisessä kirjassa Raido oli tällaisessa kuvattu kanteen, tässä vähän niin kuin italialaisen, hieno huippuulsteri ja se oli komeen näköinen. Ymmärrän. No, mutta sitten mä ajattelin, että ei toi ole vähän liian sliipattu, ei kyllä, meidän pitää keksiä jotain muuta. Sitten me mietittiin, että tehdään siitä oikein sellainen niin kuin vähän rentun oloinen. Mutta kun Kaitsu on tällainen urheilijanuorukainen ollut aikanaan ja harrastanut urheilua, niin siihen tuli hyvä kontrasti. Eli tällainen resusuus ja tällainen urheilullisuus samassa paketissa. Hän sanoi sen vähän liian kauniisti nyt, arvo Jyrji. Koska minä sain ainoaksi neuvokseni Tapio Piiraiselta, joka voisi yhtä hyvin olla syytettynä täällä, että kun mä kysyin, että minkälainen se sitten se koko hahmo on, niin se sanoi vaan, että se on vähän sellainen niin kuin roskiksesta nostettu.
Tämä oli ainoa. No, mä muistan kyllä tänä. Eli me tosiaan pelattiin tällä kontrastilla, että tällaisella niin kuin hyväkuntoisessa kaitsusta näki, että se on hyvässä kondiksessa. Ja sitten tällä niin kuin tavallaan ulkoasulla, eli tällaisella resursseilla meiningillä. No nyt huomataan, että nyt yritetään pehmentää ja lähteä niin kuin meikäläisestä liikkeelle, mutta nyt on kuitenkin, Harri Nykänen, sinun vuorosi vastata näihin asioihin, jotka tänne on niin kuin tullut. Toivottavasti myös valamiehistö sitten herkeää puhumaan. Saa sanoa mun puolesta välilläkin ja pyytää puheenvuoroa, jos tulee jotain mieleen, mutta lopuksi sitten. Mutta alkuun, että sä oot täällä syytettynä 30 kirjan kirjoittamisesta. Pakko tunnustaa, kun ei asianajajakaan mukana, niin pääsee helpommalla kuin tunnustaa heti kättelyssä tämmöinen. No minkälaisia kirjoja ne nyt sitten kaikki on ollut? Ei ne satukirjoja vissiin. No yksi on lähellä kyllä. Mä oon kirjoittanut myös yhden nuorten kirjan, joka on tarkoitettu ihan sellaiselle vähän toistakymmentä ikäiselle. Mutta ensimmäinen kirja tuli vuonna 1986, kun mä olin Hesarissa rikostoimittaja jo silloin. Ja kollegani Olli Hakranen, joka oli kirjoittanut useita dekkareita ja nuorten kirjoja, aina yllytti, että kirjoitetaan dekkari, että sulla on hyviä näitä rikostarinoita, sä tiedät työn puolesta. Ja aina yllytti. Sitten se loppujen lopuksi lupa sanoa, että muista, että kirjailija saa hyviä apurahoja, että verottomia apurahoja. Sitten se oli viimeinen naula. Mä uskoin häntä ja meni jo kirja. Kadutko? No ei kyllä ole, täytyy sanoa, että siitä se lähti, mutta 20 vuotta mä tein tätä vähän niin kuin omatyön ohella, vaikka jossain vaiheessa kyllä tienasi tästä sivutyöstä enemmän kuin päätyöstä. Eli päätyöstä toimittajahommasta, rikostoimittajahommasta tuli melkein harrastus ja kirjoittaminen oli melkein se päätyö, ainakin ansiollisesti. Osasyyllinen on siellä Keijo Himonen, mun entinen pomo, että ei nostanut mun liksaa tarpeeksi. Syytetään häntä myöhemmin. Joo. Mutta no hyvä Aputla, valamiehistö varmaan haluaa kuulla vähän siitäkin, että kuka sä oikein olet? Mikä on Harri Nykänen? Mistä päin ja miksi? Joo, hyvä kysymys. Sitä on tullut mietittyä tässä viimeiset 60 vuotta. Että maantieteellisesti on helppo vastata, että mä oon Helsingistä kotoisin, mä oon helsinkiläispoika. No niin, mennään seuraavaan kysymykseen. Kai sulla on vähän epämääräisempi toi kotipaikka, mutta mä oon syntynyt Länsi-Helsingissä Lauttasaaressa, mutta se ei ole niin hieno paikka ollut silloin, kun mä synnyin, siellä oli ulkovessat ja kaikki. Mutta mä oon asunut suurimman osa 6-vuotiaasta saakka Itä-Helsingissä, käytännössä koko ikäni. Mä vaan välikommentoin, että mulla on ulkohuusi edelleen, jatka. Ja tosiaan sieltä muutettiin aikana Roihuvuoreen. Roihuvuorella oli suuri vaikutus mun elämässä, että huvitukset oli vähissä siihen aikaan. Ja meillä oli kirjasto ihan vieressä ja kirjastosta tuli paljon käyty. Meitä oli 6 lasta ja iso perhe. Ja, käytiin siellä tosi paljon valtavia määrin kirjoja. Sitten jälkeenpäin mä oon huomannut, että se kirjojen lukeminen sillä mittakaavalla niin paljon niin vaikutti siihen, että musta aikanaan mä innostuin kirjoittamista. Ja yleensä tuosta aikanaan myös toimittajahommaa vaikutti se Roivuori muutaman mutkan kautta. Mun ensimmäinen juttu syntyi sieltä. Eli tällainen. Mulla on vaimo ja 2 tytärtä täysikäistä, jotka molemmat asuu jo kotoa pois, mutta mä asun edelleen Itä-Helsingissä Vartiokylässä. Ja 20 vuotta olin rikostoimittajana Hesarissa, sitä ennen mä tein kaikkea mahdollista hanttihommaa ihan niin kuin näistä perinteisistä monttuhommista Raksan pohjalla yövartijana, kymmeniä eri hommia tehtaissa, liukuhiina ääressä, kaikkea mahdollista. Ja tällainen yksi marraskuinen aamu, räntäsateessa menet rakennukselle ja alat kaivaa jotain työkaluita ja lautoa sieltä rännän alta, niin sitä ajattelin, että voisi tässä tehdä ehkä jotain muutakin elämässä. Ja siitä se lähti sitten, että alkoi etsiä tällaisia
suuntaa päin kohti siistejä sisätöitä ja aikanaan ne löytyikin. Mitäs kun kirjailijaksi ryhtyy, niin senhän täytyy olla hullu tai sitten niin kuin todella lahjakas, niin kumpi se oikein on? Mieluummin lahjakas, mutta jos on vaan kaksi vaihtoehtoa. No kaksi vaihtoehtoa, koska sehän valitset nyt, sä oot valinnut tämän kirjailijatien ja ne on jutut, koska jos lähtee kirjoittamaan yleensäkin tarinoita, asioita, vaikka ne olisi todellisuuspohjasta, niin jokainen tietää, että eihän sillä elää. Joo, täytyy sanoa, että niinku, suuri osa kirjailijasta ei kyllä elä sillä työllä. Että siksi se oli osa syy, miksi menin kauan Hesarille, mutta mä tosi viihdyin Hesarissa tosi hyvin. Vasta nämä loppuvaiheen ongelmat esimiesten kanssa kärjistyi niin pahoiksi, että tuli äkki lähtö. Mutta siinä vaiheessa mä olin kyllä jo kypsä, että mä olin valmis lähteä niin kuin apaksi kirjailijaksi. Mutta tosi mulla oli jo siinä vaiheessa niin paljon tekemistä, oli, ei pelkkää kirjalla elää, mutta kun sä teet kaikkea muuta, sä kirjoitat ehkä joskus jotain lehtijuttuja, novelleita, telkkarille, elokuvia ja kaikki nämä yhdessä, niin sitten kuitenkin elätti, että sillä ihan niin kuin kohtuullisesti. Mä oon kyllä elänyt, jos keskiverto suomalaiset kirjailija tietää sen, mitä ne tienaa, niin kyllähän mä oon aina hyvin elänyt verrattuna sellaiseen, koska ne on käsittämättömän pieniä keskivertokirjailijan ansiot. Mutta ei ole näyttelijälläkään välttämättä aina. Äläpäs nyt yhtään ala. Ei. Mutta oletko tyytyväinen? Siis oletko siitä tyytyväinen, mitä sä oot ruvennut tekemään ja mitä sä oot tehnyt? Täytyy myöntää, että kyllä mä koen, että mä oikein ratkaisun tein. Ensinnäkin aikana, kun mä menin toimittajaksi ja pääsin sinne Hesariin suoraan kesätoimittajaksi ja syksyllä jo vakituiseksi, niin kyllä mä heti tunsin, että mä oon löytänyt sen oma työni. Että kyllä tämä on mun homma. Että aluksi oli enemmän intoa kuin osaamista, pikkuhiljaa osaaminenkin kasvoi. Alussa ei ollut ehkä arvostelukykykään paras mahdollinen, mutta into oli. Eikö se ollut, Keijo? Juoksi paljon aina, ei tarvinnut kuin sireeni huutaa, niin juoksi perässä suunnilleen. Siis oletko sä maksanut Keijon paikalla? Oh. Mikä Keijo voisi jossain vaiheessa heittää pari kehua tänne väliin. Ja todetaan, että se ei ollut minä se esimies, joiden kanssa tulee ongelmia. Ei ollut. Mutta kyllä mä siis huomasin heti, että kyllä tämä mun homma on, että mä tykkään kirjoittamisesta. Ja varsinkin just se rikostoimittaja-homma, joka rikostoimittajana oli niin monen asian vartija, että sä pystyt kirjoittamaan ihan pienestä perusrikoksista, mitä täällä sattuu, ihmisiä tapettaa, ihmiset kuolee onnettomuudessa. Ja kaikki ne perusjutut, sitten siellä mennään lainsäädännön uudistukseen, sitten yläpäässä on valtavat jättimäiset Estoniat ja muut, ja yhteiskunnalliset jutut, että sä voit vaikuttaa jopa niin kuin ministeriön ja korkeiden johtajien erottamiseen niillä jutuilla ja erilaisten väärinkäytösten paljastamiseen. Niin kyllä se oli jotenkin niin hieno maailma ja jännä, ja siitä nautti aina, kun sai oman scoopin aikaa, että aamulla sitä niin kuin odotteli postilaatikon alla, että koska se lehti tulee. Ja joskus kävi niinkin huvittavaa, yhdessä televisiosarjassa tulee pyöri, mä katsoin, niin oli rikostoimittajia, niin ne meni sinne Jenkkiläinen sarja, sinne ne lähti illalla joku aloittava toimittaja, kun oli tehnyt scoopin, ne meni sinne painotaloon, lähti yöllä katsoa, että sai suoraan sieltä hinnalta sen niin kuin lämpimään sen lehden. Niin kyllä mäkin joskus kävin sanomalla, sillä ajoin sinne keskellä yötä. Odotin, että se lehti tulee, pyörii sen hinnat läpi ja sitten se sai oma juttu etusivulla. Kova juttu, tämä nyt aamulla tärisee, kaikki joutuu. Ja niin se joskus kävi, että se on hienoa, kun herää aamulla, kun puhelin alkaa soimaan ja Yleisradiosta kysytään, että voitko antaa kommentoida tätä juttua ja voitko kommentoida, että sä oot kirjoittanut, että Verohallituksen pääjohtaja on syyllistynyt johon ja Matti Ahde siihen ja tämä. Siinä tunsi, että teki niin kuin tärkeät työtä. No miten se, että sä kirjoitat niin kuin rikostoimittajana, sä kirjoitit ja kirjoitat edelleen, eikö niin kuin faktoja. Joo. Ja sitten kun sä oot sekoittanut siihen fiktion, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin miten tämä yhteistyö niin kuin sujuu? Että
että onko sulla mitään päässä sillä lailla ristiriitaa siihen, kun sä tuotat sitä asiaa, että onko se faktaa vai fiktiota? Miten se? Se toimii hemmetin hyvin, paitsi joskus jonkun esimiehen mielestä meni faktat ja fiktiot sekaisin työpaikalla, joka on vähän pahempi juttu, mutta fiktion puolella se toimi todella hyvin, koska ideat monta kertaa tuli justiin todellisesta elämästä. Ja, se voi olla joku ihan pieni, että sä vaan niin kun saat sen sytykkeen ja sit sä alat kehittelee sitä ympäri, sen ympärille jotain lihaa luiden ympärille. Mut joskus sä saat olla jopa niin kun ihan melkein valmis tarina, että joku uutinen, sä oot tehnyt uutinen jostain, että, ja tuntuu, että tää on niin kun valmis juttu. Joku iso, jossain banaanilastissa tulee iso erä kokaiinia ja se ajautuu jonnekin savolaiselle kyläkauppialle ja sen poika löytää sieltä toistakymmentä kiloa kokaiinia, jonka arvo on lottovoiton verran. Ja se on tosi tarina, niin se kuulostaa jo valmiilta niin kuin kirjantarinalta. Ja näin, tällaisesta mä aikana kerran tein scoopia ja sitä mä käytin sitten myöhemmin mun yhden dekkari aiheena, että Raidia poika nimeltä oleva dekkari. Että siellä on ihan niin tosi tarina valmis. Ja ne ei riitele keskenään mitenkään. Ei, ja sitten kaiken lisäksi pystyy, kun oli rikostoimittaja, tunsi jonkun verran jo poliisin käyttäytymistä, byrokratiaa ja muuta, ja oli hyvät kontaktit, niin sieltä sai tiettyä uskottavuutta, vaikka en mä oon pyrkinyt koskaan mihinkään niin kuin yksi yhteen realismiin kuin Matti Yrjönen Joensuun, jossa tai ehkä Jarkko Siipilä edustaa tällä hetkellä, ja Marko Kilpi sellaista niin kuin tosi realistista tyyliin, että kaikki lomakkeetkin on oikein poliisilomakkeet. Sulla on tällainen epämääräinen lomake. No. Vähän kohottaa itseänsä siinä nyt kaveri. Mutta sä oot tietyn ikäinen. Tietyn ikäinen on. Elämässäsi kaiken näköistä tehnyt ja nähnyt, niin minkälainen ne kuitenkin ne sun kuumat ajat on niin kuin takanapäin vai onko? Ja miten sun päiväs menee nykyään? En tiedä, kuumat ajat voi olla edessäkin, koska yleensä kotona aina kaikista kuumimmat paikat. Ymmärrän. Mutta toi... Ootko käynyt meillä? Joo, sama juttu, mutta kyllä koko ajan, sitten kun mä hyppäsin kaiken lisäksi tähän niin kuin kustantajakelkkaan, että mä lähdin Tervo Jooni kanssa, joka on myös entinen Hesarin rikostoimittaja, ja lähti tekemään kustannushommia, eli perustettiin firma, ja varsinkin alettiin pyörittää tätä crime timea, niin kyllä täytyy sitten työtä sen jälkeen riittänyt kyllä, että ihan uskomattomia määriä, että meillä tulee tänä vuonnakin joku 14 dekkaria enemmänkin vielä, ja kaksisteista suunnilleen pyörittää niitä perusjuttoimintoja, niin siinä kyllä riittää, ja kirjoittaa vielä dekkari, niin kyllä tämä tuntuu aika kuumalta välillä nykyäänkin. Onneksi lapset on muuttanut jo pois, eikö näin? No näin on, että vähän helpottaa. Ennen mä jouduin just lasten takia, koska mä tulin töistä, niin ja sit piti tavallaan niin lasten kanssa olla jonkun verran, kun vaimokin teki työtä, niin opi kirjoittaa myöhään illalla. Eli kun lapset oli mennyt nukkuun, niin mun painottui aina kirjoittaminen iltaan ja yöhön. Ja se on kyllä jäänyt päälle vieläkin, että vaikka mä pystyisin päivällä kirjoittamaan, niin mä aika harvoin kirjoitan, paitsi jos on joku oikein tiukka juttu, niin aikataulu. Niin, eli tämä periinty tuosta Hesarin ajolta, tämä kirjoitusrytmi. Okei, mutta sä oot siis aito stadilainen, näin niin. Näin on. Näin on. Kuulostaa tuolta Karjalohjan suunnalta vaan niin kummalliselta, mutta oppinut elämään tekemään sen työssä ja kirjoittamaan täällä ja näistä ajatuksista ja olet ollut kuumassa keskiössä näiden rikosjuttujen kanssa, tutkinut niitä koko ajan, mutta sitten mä oon saanut kuulla ja no en ihan nähdä, että mikä ihme sut on ajanut sitten, että sullahan on Lapissakin mökki, onko tämä joku onko tämä jonkun huumedealerin sulle hoitama vai mikä ihme tässä nyt oikein? Että jos tämmöinen stadin kundi lähtee niin kuin Lapista hommaamaan kämppää, niin jotainhan siihen täytyy liittyä. No, täytyy sanoa, että se liittyykin. Että oikeastaan ensimmäisen kerran, mistä tämä alkoi tämä Lapin reissu, oli sillä tavalla, että
sekin lähti työstä. Oli mä olin rikostoimittajana, siellä oli tosi legendaarinen rikosasianajaja, Lundénin Reiska. Oli oikein tällainen vanha polve, aloittanut jo 50-luvun lopulla ja isoja rikosjuttuja ja jatkuvasti oli kovimmat jutut. Hänellä oli mökki Lapissa, Tanhuassa ja Luirojan varrella. Ja joskus se sanoi, että mene sinne kalastaa, että se on just se pistänyt pystyyn jonkun Juhani Ahon mökin mallin, kalamökin mallin mukaan, että se on tyhjillä, että jos sä menet Lappiin, niin käy siellä. Sitten me yhden kerran tehtiin tähän kanoottireissu, että tultiin Lokalta alas ja sitten oltiin siellä yötä. Sitten mä kävin vielä pari kertaa sen jälkeen siellä ja sit katseltiin aina vastarantaa, että tuolla on hyvänäköinen paikka, ilta-aurinko laskee tuonne ja tämä männikkö rinne. Sitten jossain vaiheessa päätettiin pari lapsuuden kaverin kanssa sitä Helsingistä, että ostetaan ja rakennetaan sinne mökki. Reiska vähän piti papereilla laittaa eri paikkaa, kun piti Reiskan suostumus antaa rakentamiselle, vähän piti kusettaa, että se on tuolla alavirtaa, niin sitten kun se tulikin siihen, sehän on ihan vastapäätä hänen mökkiin. ei edes antaa lupaa, sitten se kävi katsomassa siellä, että tämä on ihan liian hieno, että ei jättää tämän perunan, ei täällä uskalla edes oksentaa. Se on erikoinen. Minkä takia sun tekisi mieli oksentaa? Se oli Reiskan ilmaisu, mutta sillä itsellä oli se mökki, että kun menin saunoon, niin tikkuja tuli, se oli kaikki sellaista karheita lankkuu vaan ja tosi maskuliininen oikein makho-mökki. Mutta siitä se syntyi ja sinne se Reiska muuten kuolikin, että mä meinasin joutua kantomieheksi, kun se oli kerran pyysi mut mukaan kuskiksi, kun sillä oli ajokorttia, niin metsästämään. Ja mulla oli just kirja tulossa ja mä en päässyt, se oli syksyllä. Ja se meni sinne jonkun kaverinsa kanssa ja siellä reissulla se oli jo mennyt jonkun teereperään ja saanut slaakin. Ilmeisesti törmännyt karhuun joku saanut paikallinen ja sieltä se jouduttiin helikopterilla hakemaan metsästä. Et jos mä olisin mennyt sillekaan, niin mä olisin ollut kantomiehenä Reiskaa sieltä jalatielle sieltä metsästä kantanut. Et tällainen rikoskytkentä tähänkin riittyy. Mutta mökki on edelleen ja käydään siellä ihan muutama kerran niin, vuosi. Onko se sellaisessa käytössä, että sä haluat mennä sinne vapaa-ajalle vai metsä sinne myöskin duuniin? Vai no kyllä täytyy sanoa, että mä oon siellä ollut ihan vapaa-ajalla. Et kyllä mä kerran, on mulla pari kertaa ollut kannettava mukana, että mä ajattelin, että mä teen täällä jotain töitä, mutta sitten kaikki muut vei sitten ajan ja tuli kalastettu ja tuli lähdetty siellä ja tuli käytyy täällä. Että ei siellä niin kuin, en mä sano siellä tehtyä, mutta kyllä siellä voisi olla, että se on ihan niin kuin mukava mökki, että siellä voisi olla pidemmänkin aikaa. No, antaako vähän liian täydellisen kuvan elämästä? Tämä on vielä pientä siihen, mitä se todellisuudessa on. Mä tiedän, että jos mä päästäisin piiräisen irti tuolta, niin sun olisi vähän kuumemmat oltavat, mutta... Tapsa ehtii vielä kysyä sen. Ehtii ja harkita myöskin, onko hiljaa. Mutta mennään nyt tähän jossitteluosastolle. Kun ihmisillä usein on tällainen jos. Niin jos et sä olis ryhtynyt siihen, sä vähän viittasitkin siihen, jos et sä olis ryhtynyt kirjailijaksi, rikoskirjailijaksi, niin mitä mahdollisesti sä olisit alkanut tekemään, tai mikä sua olisi kiinnostunut? Se on vaikea kysymys, koska aika pienestä tuli kiinni, ettei musta tullut rakennusmestari. Koska mä olin ollut paljon Raksalla hommissa, niin jossain vaiheessa mä ajattelin, että mä menen hakemaan niin kuin rakennusmestariksi, mutta sit mä en kuitenkaan valmistautunut ollenkaan siihen kokeisiin. Mä menin ja tämähän mä päässyt läpi niin ja sit mä tajusin heti, että onneksi en päässyt, koska ei se ollut mun ala. Mutta ehkä se on lähinnä ammatti, mitä mä oon niin kuin yrittänyt, mutta sit oli siinä aika lähellä myös postimieshomma, kun mä olin yhden kesän, mä olin postimiehenä ja mä olin sen verran selvästi lahjakas postimies, koska mut lähetettiin postimieskurssille, jonka mä suoritin kiitettäviä arvosanoja.
ja pyydettiin jopa jäämään, että, mutta ei sitten sit postimiehen urakin jäi ja tota. Mitäs siellä kursseilla, juostiinko siellä niin kuin katua pitkin, lehtikainalus vai? Kyllä se, joo, kyllä mä sitäkin tein, että eka justiin Roiksessa juoksin tota, yhden kesän ja alkusyksyynkin tota, postin kantajana, mutta sitten se oli enemmän sellaista arvopostia. Mä olin tuossa postitalossa arvopostiosastollakin vähän aikaa, kuljetettiin rahaa, joka se osoittaa hyvin, että näistä vanhoista hommista oli kuitenkin hyötyä mun kirjailijauraa. Kun mä tein ensimmäisen kirjan, niin mä otin sen tarinan justiin täältä postista, että siinä tapahtui arvopaperi, tätä raharyöstö. Eli tämä raha siirretään tuonne asemalle ja se ryöstetään siinä väliin. Niin mä käytin mun omaa tietoa, mitä mä tiesin, että valtava määrä rahaa meni miljoonia, kymmeniä miljoonia liikkui tuossa avoimessa kärrys tuonne postijunaan. Ja siellä ei ollut yhtään vahtia siellä postijunassa, vaan pari postimiestä. Siitä mä keksin sen tarinoita. No hyvä aasin siltä siihen, että jos sä olisit ryhtynyt rikolliseksi, niin minkä alan rikolliseksi sä olisit mahdollisesti alkanut? Joo, mä veikkaan, että kyllä mulla ehkä mä sen petosmiehenä olisin pärjännyt ihan hyvin. Että tota, ehkä en oikein väkivaltaa hommissa, mutta sellainen oikein siisti huijaus tai sitten tota, kohteena joku sellainen, jolla on varaa maksaa, eikä sellainen tavallinen ihminen. Ja tota, ehkä äärirajoilla olisi joku ryöstökin, mutta silloinkin taas sellainen siisti pankkiryöstö. Tai niin, vähän niin kuin Robin Hood. Näin, jotain tällaista. Okei. Okay. No entäs jos hän olisi poliisi? Poliisihomma mulle ei kyllä käynyt kauhean monta kertaa mielessä. Edes silloin, kun mä tutustuin paljon poliisiin, mutta jos mä olisin siellä, niin kyllä mä siellä olisin ehkä kuitenkin siellä rikospoliisissa mä olisin ihan varmasti. Että kyllä mä olisin niin kuin rikostutkinnassa ja ehkä just siellä petosrikosten tutkinnassa ja varkauksia ja murtoja ja ryöstöjä. Voisi väkivaltatutkintakin, mutta väkivaltatutkinta on niin raadollista, että kun mä tiedän niin tarkasti, mitä siellä tapahtuu, niin se on todella kovaa ja se tulee sun kotiin. Ja ellei se pysty sitä, joillekin se on todella rankkaa, ellei se pysty sitä niin kuin käsittelemään niin, sillä tavalla, kun lääkäri käsittelee työtään. Että sä tiedät, että joskus jotain karmeet tapahtuu, mutta sä et voi vielä sitä ottaa sun omaa elämääsi niitä koko aika, koska ei sitä kukaan kestä, kun sä pyörittelet päässäsi jonkun lapsen kuolemaa tai murhaa tai perheväkivaltaa tai jotain muuta. No, sun intohimot noihin petoksiin ja noihin muihin, niin olisit sä nyt sit syytettynä, jos sä olisit poliisi? Mä epäilen, saattaisi olla, koska mä jotenkin tavallaan hyväksyn sen, että kovia rikoksia ratkaistaan. Niin, että joskus täytyy mennä liikkua siinä harmaalla vyöhykkeellä. Eli tavallaan antaa vähän niin kuin löysää sille, että sä saat sen kovan tekijän esimerkiksi huumerikoksi kiinni. Ja jotenkin sen niin kuin moraalisesti hyväksyy, mutta missä se kulkee se raja, että jos sitä alkaa kuvittelemaan, että sä saat tehdä mitä vaan. Että kyllähän se toimittajanakin joutuu joskus aina miettimään sitä, että missä se raja kulkee, että saat sä käyttää millaisia temppuja sä saat käyttää esimerkiksi tiedonhankinnassa ja siitä on jouduttu miettimään, että voiko esimerkiksi valehdella jotain niin kuin mennä jollain väärin tiedolla jotain ja haastattelemaan ainakin sairaalaa. No onko se moraalikysymys vai lakikysymys? No sekä että mutta ennen kuin tuli nämä tällaiset lainsäädäntöt, jossa määriteltiin esimerkiksi nämä rajat, tässä Atari peititoiminnan rajat, se oli aika harmaata vyöhykettä, että sä pystyit liikkumaan aika paljon, sä voit tehdä kaikennäköisiä aika koviakin juttuja poliisina. Ja silloin sitä ei vielä laki puuttunut. Nyt se on niin kuin, laki määrittelee aika tarkkaan se, mitä sä saat tehdä. Ja toimittajilla on taas sitten omat niin kuin eettiset ohjeet, että mitä sä saat tehdä. Esimerkiksi kun joku meni jonkun Estonian uppoamisen tai jonkun muun kouluammuskelun kanssa, niin kuin jos menee niin kuin esiintyy omaisena tai jonain muuna, että saa jonkun haastattelun tai jotain vastaan, niin
sinne niin kuin rikotaan näitä eettisiä sääntöjä. Mutta valvoiko sitä eettistä sääntöä? Kyllä siitä, joo, kyllä se mennä, voi mennä tota, näihin journalistisiin erilaisiin kurinpitoelimiin. Eli voisi niistä joku tehdä vaikka jonkun jutunkin, että joku vaatii jonkun, jotain korvauksia, yksityinen ihminen. Aina siinä on vastuus. Okei. Sä kerroit tuosta, että sä oot ollut monenmoisissa töissä, niin ja itse asiassa vastasitkin siihen, että ne on vaikuttanut myös näihin sun kirjoihin. Mitäs jos sä et ois tehnyt niitä töitä? Mitä sä luulet? Oisit sä kirjoittanut näitä samalla lailla? Mä luulen, että moni juttu olisi jäänyt tekemättä, koska näissä mun monessa jutussa, kirjassa mä oon käyttänyt kuitenkin sitä tietoa, minkä mä saisin jossain työssä. Ja sitten koko mun rikostoimittajan uraakin olisi ollut ehkä niinku, en mä olisi tavallaan pudonnut niin helposti siihen rikostoimittajan hommaan, eli mulla olisi ollut sellaista niinku monenlaista kokemusta ihan tavallisten ihmisten kanssa. Raksalla menet sinne kuppilaan, sä siellä kaikennäköisten renttojen kanssa juttelet ja ruokatunnipien tapaat kaikennäköisten ihmisten yhteiskunnan aika alakerroksesta tavallisesti. Niin sitten kun sä rikostoimittajana joudut tapaa kaikennäköisiä alamaantekijöitä, niin sulla ei ole kauheat rimaa siihen. Että jos sä menet sitä siisti puku päällä ja kun joku rosvo tulee soittelemaan vahtimestarille, että lähettäkää joku rikostoimittaja, niin sieltä sä tuut niinku akateemisesti pukeutuneena ja puhut hienosti, ja niin se rosvo tuntee jonkunlaista, että hän on jotenkin väärässä paikassa. Ei tämä niinku synkkaa yhtään tämän tyypin kanssa, sit se saattaa lähteä, tai sit se ei niinku koe sellaista niinku luontevaa suhdetta siihen, että hän voi niinku auttaa, että antaa tuolle jotain vinkkiä. Se tuli, tavallaan se antoi se, että kun oli ollut niissä rupuhommissa, niin pystyi niinku luontevasti kaikenlaisia ihmisiä myös alatasalta tavata, ja se oli helpotti sitä työtä. Joo, no sitten jos sä tunnet, ja kun sä tunnet oikeat rikollisia, niin ymmärrätkö sä heitä? Siis ymmärrätkö sä niitä sillä tavalla, että miksi ne on valinnut sen tien? Ymmärrätkö sä niitä niin kuin psykologisesti, että mitä tässä on tapahtunut, ja oot sä niiden puolella tai vastaan? Miten sä valitset itse oman tiesi? Joitakin on helppo ymmärtää, joitakin on vaikea ymmärtää. Että jos sä teet jonkun karmeen teon ja niin yleensä kuitenkin jokainen poliisikin myöntää, että esimerkiksi väkivaltarikolliset on yleensä sanotaan niin kuin parhaanta aineesta niin kuin poliisin kannalta ja samoin vankilaviranomaiset. Ne on yleensä sellaisia, että ne tekee yhden virheen elämässä. Kännipäissä tai jos suutuksissa tappaa jonkun ihmisen. Mutta sen jälkeen ne ei koskaan enää syyllisty mihinkään rikoksiin. Eli väkivaltarikoksilla on kaikista suurin mahdollisuus, että palata niin sanotettuun normaaliin elämään. Eli yksi rikos, niin sitä joskus on helpompi ymmärtää, vaikka se on kaikista kovin rikos. Että se voi jossain äärimmäisessä tilanteessa syyllistyä johonkin. Jossain niin kuin todella niin kuin esimerkiksi vihapäissään tai jossain tehdä jotain pikastuksissa. Vaikka se onkin tosi vaikea. Mutta sitten taas sellainen oikein laskelmoitu rikos, jossa se niin kuin pitkäaikaisesti käytät jotain väärin, jotain asemasta tai petät sellaisia ihmisiä, jotka luottaa sinua ja joilla ei ole rahaa, niin sanottu tavallisia ihmisiä ja kaikki, niin aika vaikea sitä ymmärtää. Mutta kyllä mä näistä laidasta laitaan näitä rosvoja tavannut, joistakin on tullut kavereita. Ja niin, että se ylittää myös sen siviilikokemuksen. Kyllä mä paljon tunnen edelleen sellaisia, jotka jatkuvasti soittelee ja joskus pyytää apua jossain tilanteessa. Ja jopa heidän perheitä tuntee lapsia. Ja joku saattaa olla lusimassa ja kysyy, että voisitko saada käydä maksamassa heidän sähkölaskussa tai ostaa vaimolle lääkkeitä tuosta apteekista, sillä on joku sairaus. Niin jos tunsi oikein hyvin ja on saa paljon hyviä vinkkejä, niin kyllä sitä joutui tällaistakin palvelusta joutui tekemään. Joo, ja koska minäkin olen joutunut näihin sun tekosiin jollain lailla
sekaan, niin täytyy myöntää, että myös kuulustelija on tässä samassa tilanteessa. Mulla on paljon vankilakundeja, jotka soittelee mulle. Ihan siis harvoin on niin kohteliaita, asiallisia, kun ne soittaa mulle ja haluaa vaan puhua tai jotakin muuta. Ja mulla on muutama sellainen, jota mä oon ikinä nähnyt, mutta ne on justiinsa tämän ehkä raidin kautta tai jonkun kautta tullut sellaisiksi, että ne on lähestynyt mua. Mulla on aina puhelimet auki, mulla on kaikille, niin on tullut tämä sama, että on, niin kuin, on häilynyt tämä raja, että kukas on kunnon ihminen ja kuka ei, että mikäs minä olen niin kuin kieltämään tai estämään jotakin, että jos mä voin olla heidän kanssaan niin kuin ihminen ihmiselle, niin silloin se toimii. Se on totta ja tietenkin sekin on totta, että olosuhteet vaikuttaa rikollisuuteen. Että jos onhan ihan selvää, että sulla on niin kuin suurempi riski ajautua rikoksiin, jos sä todella jostain niin kuin asut jollain, sanotaan suhtkot köyhällä alueella ja vanhemmat on... Että niin kotoisin Lauttasaaresta. Että on Lauttasaaresta ja vanhemmat on vähätulosia ja isä on narkkis tai äiti. Niin onhan se ihan selvää, että sä joudut siinä jo nuorena tekemisissä sitten ihmisten kanssa, että sulla on helpompi lipsahtaa sinne lain puolelle ja sitä enemmän pitää arvostaa niitä, jotka ei ole sitä tehnyt ja pystynyt siitä huolimatta elämään, pääsemään niin kuin tavallisiin juttuihin kiinni. Muuten tuossa tuli mieleen sellainen kuin Raidin leffan ensi-ilta, tai me pidettiin siellä Lauttasaaren poliisien majalla piti sellaiset ryyppyjuhlat, karonkat. Minä en ollut. Kyllä sä olit siellä, eikö ollut? Tapsa voi todistaa. Niin, muutama puukin. Oltiin siellä niin juhlimassa, niin mä olin just sitä ennen tuosta tornista tullut. Mä olin sopinut, että mä menen sinne ja mä menin tornista tapaan yhtä ataripoliisiin, joka esiintyi sellaisena liikemiehenä. Sillä oli synttärit ja me tarjosin sille kaljat, että me juotiin. Sitten mä sanoin, että mä lähden tuohon Lauttasaareen, nyt pitää lähteä. Meillä on siellä karonkat, raidin karonkat. Sitten sanoin, hei, mä järjestän sulle kyydiä. Mä mentiin torni, hän meni soittaa ja sitten mä mentiin siihen tornin eteen. Sitten sanoin, että joo, että kuski tulee ihan justiin. Sieltä tuli Rolssi. Eteen tuli Rolssi. Vanha hieno Rolls-Royce. Poliisi meni istuun takapenkille, että me istuisin eteen. Mä menin eteen istuun, mä katsoin, että kuski on yksi tunnettu talousrikollinen. Ja kun mä menin sinne, mut jätettiin poliisien maja eteen, niin mä sanoinkin jollekin, taisi olla Tapsalle, että olisi uskonut varmaan, mutta tuolla mä tulin tuon Rollsilla, niin etupenkillä istui Rosvo ja takapenkki poliisi. Ja ne saa ajoa mut tänne. Mutta todellisuus, se oli tosi tapahtunut. No toi oli jo hyvä siihen kysymykseen, että mikä sulla on jäänyt mieleen yleensäkin. Mä tiedän, että on vaikea vastata, että mikä niin kuin on jäänyt jotenkin semmoisen lähtemättömänä juttuna mieleen siitä ajasta, kun sä olit hyvin aktiivinen tuossa rikostoimittaja hommissa, joka on ehkä palannut uudestaan ja uudestaan vuosien saatossa sulle taas jostain syystä eteen ja on askarruttanut sua. Onko sulla semmoinen joku juttu, millä sä voisit valaista vähän meitä? Muutama kova juttu tietenkin ja ne kovimmat jutut aina jää. Mutta sitten jos niissä on jotain inhimillisiä puolia, niin ehkä ne jää kuitenkin sit voimakkaammaksi. Et ei tällainen ehkä tämä nostokonepalvelu tai ahde sit kuitenkaan ollut se, vaikka ne herätti, mitkä niinku voimakkaammin jäi, niin ehkä yksi oli sellainen Lahden piiritysjuttu, jossa tällainen kovaluokan väkivaltarikollinen oikein niin kuin raidi edes, tavallaan niin kuin tällainen duunikaveri, niin tuo Larha, joka oli painu vankilasta ja oli tehnyt tässä tapon ammatti, tai tällaisen niin kuin palkkamurha, ja se oli kovaluokan rosmo muutenkin, niin sitä etsittiin ja mulla yksi rosvo koko ajan piti mut ajan tasalla, että missä Larha liikkuu ja tehtiin paljon, mä aina välitin poliisille tiedoja. Ja sitten loppujen lopuksi me seurattiin, että missä Larhaa koko Suomi tavallaan seurasi, että nyt tämä niin kuin tappaja edelleen kateessa ja jatkuvasti lehdet kirjoitti. Sitten
Sitten kun mä yhden kerran soitin, mä olin antanut pari vinkkiä tälle poliisille, jotka oli, jos toisessa oli löytynyt aseet, mutta Varha oli just ehtinyt siitä autosta pois. Niin sitten mä soitin, että mitä se kuuluu, että mulla on jotain uutta Laarasta. Sitten sanoin, että mä ihmettelin, että se oli vähän hengästynyt. Se oli vähän hankala jutella, Larha ampui just tuolla ylhäällä. No okei, no sitten mä lähdin saman tien sinne Lahteen, siellä oli se piiritys alkanut jo ja se ammuskeli ympärissä. Ja se kesti joku pari-kolme vuorokautta se piiritys ja sieltä kaikki muut pakeni, mutta sitten viimeinen päivä, mä olin jonkun poliisiauton luona, niin yksi poliisi kysyi, että onko täällä Hesarin toimittaja, Larha haluaa jutella sen kanssa. Mä menin ja mulle annettiin kännykkä ja Larha oli toisessa päässä ja me juteltiin yli puoli tuntia sieltä piirityksestä. Se kertoi koko lapsuudensa ja miten se olisi halunnut tehdä. Hän on tykännyt aina ruoanlaitosta ja mä yritin puhua. Sitten se sanoi heti alussa, mä kysyin, että no, et miksi sä antaudut? Se sanoi, että ei antaudu. Että kuulakallo ja siivouspartio paikalla, se sanoi. Tai sanoksi servisysteen paikalla. Mä juttelin sen kanssa joku puoli tuntia ja yritin kuumeisesti nauhurilla, kun sit nauhuri pitää siinä puhelimen vieressä, että se menisi nauhalle se keskustelu. Sit me lopetettiin ja siis kertoi tosiaan näistä, että mitä hän olisi halunnut tehdä ja mä yritin saada sitä antautua. Mä sanoin, että sä oot nuori kundi. Okei, sit me lopetettiin. Mä lähdin Helsinkiin tekemään haastattelua kauhealla vauhdilla. Kuski heitti, että meillä kaksi toimittajaa ei paikalle. Mä kirjoittelin illalla kahta juttua samaan aikaan, kahta erilaista loppua. Toisessa Larha antautuu. Tuo aika oli jo niin deadline uhkas päälle, että mennä lehti kiinni, niin eka painos, niin mä kirjoitin sen toisen jutun, että Larha antautuu toisessa, Larha tappoi itsensä. Eli, ja sitten mä odottelin, että sieltä tulee tietoa sieltä toimittajat soittaa, mitä siellä on käynyt, kun se oli antanut se määräaja, että tiettyyn kelloaikaan mennessä hän tekee ratkaisussa. No sit toi puhelin, että joo, että ei nyt sieltä kuulu laukauksia. Sitten sitten selvisi, että tuli tieto, että Larha on ampunut itsensä samana. Muutama tunti sen jälkeen, kun me oltiin keskusteltu, se oli ampunut kahden pistolin itsensä samaan aikaan. Se oli harjoitellut sitä tappamista. Niin sitten kun toimittajat tuli sieltä paikalta, me tehtiin juttu, lähdettiin Kaljoille tuo. Ja oli siinä aika paljon, se erikoinen tunne oli. Ja muutama tunti sitten jutteli jonkun ihmisen kanssa, joka tappoi itsensä ja sä kirjoitit siitä. Ja se oli ihan tavallisen tuntunut ihminen siellä toisessa päässä. Ja siinä oli jo tehnyt ratkaisunsa, että hän tappaa itsensä. Ja toinen ehkä tällainen vaikuttava taas talousrikospuolelta, että tehtiin Arolaisen Teukan kanssa tällainen iso juttu näistä pankkirikoksista ja näistä pankkihuijauksista, että pankinjohtajat oli antanut tällaisille Tiku- ja Taku-tyypeille lainoja ja ne kyni kauheasti kusetti pankkeja tosi paljon. Tehtiin sivujuttuja yhdessä maailmalla. Yhteen mä olin laittanut se itäsuomalaisen pankinjohtaja, mä olin laittanut siihen sellaiset koordinaatit, että savonlinnalainen pankinjohtaja ei ollut tietenkään nimeä. Oliko mä laittanut vielä sen Pääskylahden joku pankinjohtaja. Siinä tuli se tietty sokeus, vaikka meillä oli kaikki näyttö, että se oli tehnyt mun iso juttu, mutta kun sä olit Helsingissä ja sitä ei ajatellut sitä, että Hesari on sellainen tykki, että kun se lampuu, että sehän on koko maassa, että se on valtava voima. Ja sä et ajatellut, että siellä kaikki ne on ihmisiä, jotka on sieltä, mitkä sä tavallaan rajaat siihen juttuun. Seuraava aamu mä menin töihin, joskus 8 aikaa puhelin soi. Hei, täällä on täältä Savonlinnasta Pääskylahden konttori entinen johtaja. Että hän lukee just Hesarin kahvipöydässä. Tässä kerrotaan, että mä oon saanut auto ja naisia. Ja sitten se sanoi, okei, hänellä on invalidi vaimo. Se tulee kohta pöytää ja alkaa lukea Hesari, mitä mä teen, meneekö mä hirtee tässä. Siinä mä sitten alkoin miettiä, että olisiko tämä sittenkin tässä voinut tämän tykityksen sijasta miettiä, että mitä tässä olisi, olisiko tätä voinut vähän jollain tavalla suojella sitä henkilöä. Mutta sitä oli niin
verenhimoinen ja sellainen niin kuin ajojahti päällä ja oli niin kuin ajokoira, että kun sä oot niin lähellä, niin sä et enää niin kuin kato mitään ympärillis, vaan sä oot siinä niin kuin kiinni ja sit se, sä et mieti pehmentäviä seikkoja. Mutta sitten se seuraavana päivänä iski päin naamaa, että siellä oli se tavallinen ihminen, se pankinjohtaja. Tällaista ei ehkä kuitenkin voimakkaammin mieleen sitten, kun sellainen kova juttu. Joo, kaikki kuulee, että siis nämä on mielenkiintoisia asioita, mitä hän puhuu. mutta noistahan täytyy jäädä, kun on noin kovan luokan juttuja, niin itselle omaan päähänkin jonkinnäköisiä niin kuin juttuja. Niin onko tämä Lapin paikka nyt sitten yksi semmoinen purkautumiskeino, koska ahdistut sä noista jutuista? Jääkö sulle niistä niin kuin sellaista, että antaako ne sulle vaan lisää kirjoittamisvimmaa vai mikä sulle jää itselle? Kyllä ne niin kuin joskus ahdistaa sillä tavalla tai niin kuin jollain tasolla, mutta ei kovin paljon. Kyllä mä siinä työssä kuitenkin sitä pitää käsitellä sillä vähän, tosiaan niin kuin mä sanoin, lääkärit potilasta, että sun pitää niin kuin olla vähän ulkopuolella siihen ja katsoa sitä niin kuin viileesti. Mutta kyllä tämä Lapin mökki on sellainen pakopaikka, että ja siitä on ollut paljon hyötyä. Yhden kerran mä olin siellä lapsuuskavereiden kanssa, alettiin miettiä, että siellä kun nuotio ääressä ottaa kaljaa, ja, niin jossain vaiheessa kysyi, että muistatko sä, että tiedätkö mitä sille ja sille tyypille kuuluu, ootko sä nähnyt sitä, ja ootko sä, kun yksi asuu nykyään Mikkelissä, ja yksi, että ootko sä kuuluu, yksi kysyi, että tiedätkö mitä Johnille ja Pantsolle kuuluu, multa, mä sanoin, Johnny ja Pantso oli mun alakoulukavereita Ruohonvuoresta, Johnny ja Pantso. Sitten kun mä lähdin siitä nuotioon, että Johnny ja Pantso jäi pyöri mun päähän, Johnny ja Pantso, onpa hyvät nimet, niille pitää keksiä kirja. Ja sitten mä rakensin sen humoristiseen dekkarisarjan kuin Johnny ja Pantso. Ja joka on myös tavallaan se pakotie, että siinä voi niinku, siinä on vähän niinku, se on niinku irrottelua ja huumoris. Mutta Lapissa se syntyi yhdestä kahdesta nimestä, että joku heittää Johnny ja Pantso ja se jää pyörii päähän. Ja sitten kun nimet on tollaisia, niin sitten on pakko tehdä humoristinen, ei sitten voi muuta tehdä. Ja Johnny ja Pantso syntyi siitä ja kolme kirjaa niitä on syntynyt. No okei. Nyt mennään vähän hankalammalle osastolle. Nimittäin tämä Ride TV-sarja. Kysy vaan. Katsotaan nyt ensinnäkin. Mehän tiedetään, että Piirainen oli sun kanssa sitä tekemässä. Se on oikeastaan pääsyyllinen, että syytä sitä. Hyvä. Minä voin häntä syyttää myöhemmin hyvin selkeästi kylmässä saunassa. Mutta täällä on sellaisia henkilöitä, joista minä ja varmaan valamiehistökin haluaisi tietää, että esimerkiksi tämmöinen henkilö kuin Maradona ja moni muukin, niin mitäs, onko näille oikeasti olemassa totuuspohjaa näille henkilöille vai onko nämä fiktiota kaikki? Tämä on tosi mielenkiintoinen juttu, koska silloin kun me tehtiin tätä TV-sarjaa Tapsan kanssa, niin mietittiin, että se tarvii sellaisia humoristisia ja aika kiinnostavia hahmoja, mistä niin kuin saa hupia irti. Se on Tapsa on ehkä sen tyyppinen ohjaajakin, että se tykkää. Ja sitten me alettiin kelaa, me pyörittää päässä, minkä tyyppisiä voitaisiin kehitellä, ja molemmat laittoi pää niin kuin ajatukset pyörimään ja heiteltiin niitä sitten ja sitten pikkuhiljaa jalostui ja Tapsa kehitti Maradonan. Se oli kai muistaakseni nähnyt sen jossain sellaisen tyypin juoksentelevan jossain, vai oliko? Se oli nainen. Me oltiin pari näyttelijä, Oivo Lohtanderi, Paavo Pentikäsi tässä Kanarian saarilla. Ja se oli tämmöinen nainen, joka oli siis tällainen jalkapallo. Tämä on pikkuinen sivujuonne nyt lähti. Okei. Selvä. Eli Maradonalle Tapsa oli löysi sen todellisuudesta. Sitten Tapsa keksi myös kaatopaikan tällaisen kuninkaan.
ja mä kehitin tuon ratsumiehen ja persearskan. Ja persearskastahan tuli oikein niin kuin legendaarinen haamo, että mä voin sanoa kertoa siitä, että kaikista vähiten voisi uskoa, että persearska perustuu todelliseen hahmoon, mutta se tämä idea tuli todellisesta hahmosta. Se on ratsumies. Sori, ratsumies. Joo. Älä se, persearska. Tässä on persearska. Persearska. Ihan selvä. Ohjaaja piirainen. Tässä tämä. Niin, näitä nyt persearska. No persearska, jos näette. Niin, et vastannut, onko näillä oikeat? Joo, mä kerron persearskaan synnyn. Persearskaa, kun mä mietin näitä hahmoja, niin mä muistin tapauksen, kun me oltiin rikostoimittajana vielä tuossa Ludvikin kadulla. Yksi tällainen uskoutunut entinen rosvo soitteli aina mulle juttuja, ja kerran se tuli, että alhaalla vahtimestari soitti, että täällä on pari rasvonäköistä tyyppiä, että sä moikka, kun aina mut kutsuttiin, jos tuli epämääräistä porukkaa. Niin mä menin sinne alas ja siellä oli tää tuttuja. Ja sit se sanoi, että hei, tässä on tää kaveri, että hän tei juttu siitä, että se on pahoinpidelty. Ja siellä on, että ei juttu näistä asematunnelivartioista, jotka pahoinpitelee tällaisia, niin kuin, jotka majailee sitä siinä rupuporukkaa. Ja tämä vanha kaveri, niin häntä on hakattu siellä pari kolmekin kertaa. Ja ne oli tullut se pakettiauto siihen Ludvigin kadulle ihan pääoveen eteen. Se oli siinä pääoveen edessä. Ja sitten mä katsoin sitä kaveria, että hei, ei sun mitään vammoja, että miten sä oot ihan ehjä näköinen. Ja sitten se meni ja ryömi sinne pakettiin, avasi sen takaluukon, ryömi sinne ja veti housut alas. Ja se oli hakattu ihan siniseksi perses, ja mä seisoin siinä ja kattelin sitä, kun duunikaverit kävelee ohi. Vähän kävelee ohi, kun se yksi seisoo, se istuu kyykkiin pakettia, on tuossa persepaljaana. Mä sanoin, joo, riittää joo, että kyllä uskotaan. Tämä tarina mulle tuli mieleen, kun tehdään sellainen, joka aina niin kuin se satuttaa takapuolessa. Ja persearskalla on tällainen tosi tarina takana. Eli vaikea uskoa, mutta joskus ne syntyy näin. Joo, olit vähän ylikiinnostunut kuitenkin. Saat olla pitkitty vähän hämmästyksestä suoraan. Onko toi nyt oikea mustelma, sä varmaan kysyit. Saanko mä koittaa? Kyllä se sieltä näytti, että se oli maalattu siniseksi. Oli vähän se sänkyttää kuitenkin. Joo, no entäs mainio Sundman? Joo, tälläkin on esikuva. Tässä useimmat tietää, kun sitä häntä on haastateltukin useat kertoa, että pornokauppias Sundman, niin kyllä mä aika suoraan hänen niin kuin esikuva otin Tom Schöperistä, joka on tällainen legendaarinen pornokauppias isoromalla, niin kyllä mä sieltä jotenkin ajattelin, että joku tällainen tyyppi siinä on. Sitä mä oon käyttänyt myös useissa kirjassa, että pornokauppias. Eikä Schöperi ottanut, mä tunsin hyvin, ei ottanut yhtään pahakseen, että oli ehkä oli tyytyväinenkin, kun päästään sen. Ja Mujehan veti Juha Muje sen mahtavasti. Se taisi saada jonkun palkinnonkin jossain Sveitsissä siitä roolista. Joo. Mutta hieno hahmo. Että näin nämä syntyy. Okei. Okay. Sitten tuollakin, kun näkyy tuo kuva Dekkari-ilta. Siellä on kaksi hahmoa, niin kumpi noista nyt on kumpi? Jos katsoo tätä kuvaa, katso nyt reilusti vaan. Mm. Niin, että onko toi Ride-hahmo, niin onko se vähän sun alter ego vai mikäs tässä hommassa painaa? Saattu se siinä vaikuttaa justiin, kun me mietittiin sitä niin kuin, vaatetusta, niin siihen aikaan ja vieläkin harrasti se sitä aika vähän, niin kuin, sanotaanko, vähän resusemman puoleista luukkia, koska se kuului jotenkin siihen hommaan. Ehkä se oli niin kuin osasyy ainakin tähän vaatetuspuoleen, mutta mä olin viimeksi tuolla kirjamessulla, niin oltiin tuon pankkirosvo
Jan Jalutsinin kanssa. Ja silloin oli ilmestynyt kirja ja seistiin siinä ja esiteltiin sitten kirjaa. Sitten sieltä tuli joku vanhempi mies ja tuli mun kanssa juttelemaan. Ja sinähän olet se pankkirossa. Jalutsin seisoi siinä vierenä. Ja tuota ihmettä, että tuli mun kanssa juttelemaan. Et näytin ainakin enemmän pankkirosolta kuin Jalutsiin. Vaikka olitkin erikoistunut petoksiin. Näin on, vaikka olet petosmies. No, jokainen ymmärtää varmaan se, että mua mietityttiin alkuun ja on mietityttänyt vähän myöhemminkin, että miten tästä raidista tuli niin kuin minä. Mikä se, onko sille olemassa oikea hahmo ja muistuttaako se yhtään sitä raidia, minkä minä jouduin tekemään? Siis raidahan syntyi myös siinä mielessä todellisuudesta, että mä olin tehnyt aikaisemmin sellaisia rikosjuttuja, missä oli niin kuin päähenkilönä, dekkari päähenkilönä joku rikollinen, pikkurikollinen, oli Juudas-peli, Takapirjous oli tällainen korttihuijari, petosmies. Ja sitten oli tällainen pankki, poliisin vasikka. Oliko niin kaikki oikeastaan? Niillä oli, joo, niillä oli esikuva. Esimerkiksi tämä petosmiehemme esikuvana käytti tästä yhtä Suomen tunnetuita korttihuijaria, tästä korttikuivaa Erkki Ensi ja Lehto, joka elää vieläkin, toivottavasti ei istu paikalla. viimeksi tapasin tuossa paparia. Ja tosi mukava mies. Ja, häntä mä haastattelin vankilassa istui silloin ja tein ison jutun sunnuntaille ja siitä mä tavallaan niin kuin sain vähän ideoita, että oli tällainen peliluolan pitäjä tällainen. Mutta sitten kun tuli aikanaan isoja huumejuttuja, niissä oli tällaisia torpedoja ja mä tunsinkin yhä tässä, mikä teki tällaisia velanperintöjä, että jos joku jättö maksamatta, se meni sen toimistoon ja pisti kirveellä pirstaleiksi tai sytytti sen auton palamaan ja heitti sinne polttopulo sisään tai pelotteli muuten näitä velallisia, että ne makso kyllä tunnollisesti sen jälkeen. Ja sitten mulla tuli mieleen, että mä tein sen oma haamu. Joku rikollinen soittaa sen. No niin, se meni väärään puhelimeen. Taas sekoitti meidän. Joo. Niin mä ajattelin, että tämä torpedo on ihan hyvä ammatti, että alamaailman torpedo, se on velanperiä. Mutta mulla oli tarkoitus tehdä vain yksi jakso, mutta sitten sit kun mä taistelin itseni kanssa, että miten tällaista väkivaltaista miehestä, joka tappaa ammatikseen ja hakkaa, niin voi tehdä sympaattisen. Ja kyllä mä sitten mietin erilaisia keinoja, miten mä pystyn sen kiertämään sen ja mä tein siitä sympaattisen ja mä tein siitä tällaisen vähän niin kuin salaperäisen lännen tyylitellyn hahmo, että tällaisen lännensankari, joka tulee jostain ja menee jonnekin, kukaan ei tiedä kuka se onkaan. Eli ja siis mä en kertonut sen nimeä, vaan mä loin tämän sen, keksin Raid, tappaa talossa ja puutarhassa. Se on, ja kyllä joku, mä voin jopa tässä istunnassa paljastaa, että kun sä oot niin kova kuulustelija, että mikä Raidin oikea nimi on. Koska se, joku on sen mulle sanonut, että hän tietää Raidin oikea nimen, koska se löytyy sieltä, että etunimi löytyy yhdestä kirjasta ja sukunimi toisesta kirjasta. Mutta jos sä osaat yhdistää nämä kaksi tekijää, niin sä tiedät sen koko nimen. Mutta Raidina sitä puhuttiin, eli se oli tämän lännen sankari haamo. Sitten kun me alettiin aikanaan tätä tekemään Yleisradiolle Tapsan kanssa, ja, niin mietittiin, että kuka on oikein niin Raide, niin kyllähän se Tapsa niin oikein heti sanoi, että Lehti se kaitsu. Että, eikä mä, vain niin, melkein heti. Taisi olla heti, oliko se? Pikku Leppilä oli niin nuori. No, se oli, ja Tapsa esitti kaitsu, eikä mulla tarvinnut kyllä paljon miettiä. Sitä, että koska niin se kaitsulla on tämä urheilumenneisyys, mä tiesin synkkä urheilumenneisyys ja tiesin, että sillä on hyvä fysiikka. Tällainen tappajalla piti olla tiettyä sellaista, että se näkyy siinä, että on, että sillä on tavallaan fysiikkakunnos, näytti se miltä tahansa. Ja kaikki puoli sopi. Ehkä enemmän ongelmia oli sitten Lohtanderin haamon kanssa, kun mä olin tehnyt sen esikuvasta Suomen pienimmän poliisin. Ja siihen kaitsu ehdotti oivaa.
oivaa ja vähän aikaa mä nieliskelin, että kirjas sanotaan Suomen pieni poliisi, joka on päässyt valehtemalla poliisikouluun, koska oli valehdellut lääkäritodistuksessa pituutensa, kun siihen aikaan oli. Oiva. Sen jälkeen mä joudunkin kyllä kasvattaa oivaa parikymmentä senttiä aikuisiällä ja liha tuli vähän lisää. Näin se syntyi. Se oli oikeastaan, tämä raidin haamu oli kaikista helpoin valinta. Tarkoitan, että se syntyi kaikista helpoiten. Ja kuten sitten tuossa, että siinä oli tiettyä sympaattisuutta, piti olla kaiken kovuuden niin kuin ohessa, että se ei voinut olla ihan sellainen, että katsojakin pystyi samaistumaan siihen ja se ongelma. Eli tämä on niin kuin muovattua todellisuutta koko ajan, kaikki nämä, mitä sä kirjoitat. No, tämä esikuva, jonka mä sanoin, että oli tavallaan mukana tällainen kovaluokan rosvo, joka teki näitä torpedohommia. Se oli ihan mukava mies, perheellinen mies ja tunsi hyvin. Oli katsoa sitä sairaalassa, kun se kuoli johonkin keuhkotautiin vähän seuraavana päivänä. Kävi vielä katsoa sitä. Ja kova rosvo, mutta kaikki oli ihan mukava tyyppi. Joo. No mitäs vielä palataan siihen Raid, kun se komissario Jansson, jota Oiva Lohtanderi joutui näyttelemään. Niin se Raid-haamo ja Janssonin haamo, ne toimii hyvin. Miksi ne toimii niin hyvin? Oletteko te kirjoittanut sen toimimaan niin hyvin vai onko tälle joku? Joo, kyllä me heti mietittiin, että tästä täytyy olla tällainen vastapari, että niin kuin rosvopuoli ja tämä Jansson. Ja sitten mietittiin, mitä niin täytyy olla jotain yhdistäviä tekijöitä. Ja yksihän löytyi sitten Mersu. Raidilla oli vanha Mersu, joka oli Tapsan oma Mersu, se laitettiin sille Raida ajamaan. Mä olin kirjoittanut jo aikaisemmin tälle Janssonille, että sillä on vanha Mersu. Ja sitten ne löysi niinku tavallaan jostain sitä kautta se heti jotain niinku yhteistä, että molemmilla oli tällä vanha auto. Ja joka toinen Mersu oli siis sinun? Joo, sitten Janssonin Mersu oli sitten myöhemmin mun, ja se on mulla edelleen käytössä. Ja Tapsa myi omansa ja ajelee vähän uudemmalla nykyään. Niin ne ohjaajat. Ohjaajat on. Näin on. No, okei. Tässä mun kyselyssäni on tällainen vähän outo. Ja mä haluan sulta aika selkeän vastauksen. Et kun Raid näyttää pehmentyneen vuosien varrella, niin onko se näin? Kyllä se varmaan, kun kirjailija pehmenee, niin hahmotkin pehmenee. mutta mä kirjoitin yhden kerran sellaisen paha tyttö dekkarin tuon Sipilän Jarkko kanssa yhdessä. Ja siinä se oli se Sipilä Jarkko on mun duunikaveri, nuorempi rikostoimittaja, joka mä olin jo vanhempi silloin, kun se tuli Hesariin, niin oppipoika, voi sanoa rehellisesti. Me oltiin tehty paljon yhteistyötä, niin me päätettiin kirjoittaa kirja silloin, kun me perustettiin tämä kustantamo. Ja me kirjoitettiin tällainen, missä kohtaa sekä Takamäki, eli tämän Sipilän haamo ja sitten mun haamo Raid. Sitten me jouduttiin kirjoittamaan sitä ristiin ja toistemme aamua, vaikka me yritettiin estää, niin kuin jakaa se työ sillä tavalla, että mä kirjoitan niitä Raidista ja Sipilä kirjoittaa sen Takamäen ympärille, kun se on sen haamo. Mutta kyllä siinä väkisinkin tuli, että mä jouduin kirjoittamaan Takamäkeen ja Jara joutui kirjoittaa mua. Ja pakko sanoa, että sitten kun me luettiin sitten ristiin toistemme kirjoitukset ja katsottiin, onko siellä jotain pahoja mokia tai hyväksyykö toinen, että en mä nyt voi hyväksyä mun haamolle, kun mä joudun elämään sen kanssa ja käyttää sitä seuraavassa kirjassa, niin sä et voi kirjoittaa sitä tekemään näin, joka ei sovi yhtään Raidin. No sitten täytyy sanoa, että kyllä nyt Jara on sen verran pehmokundi, että se meni sinne kirjoittaa Raidille heti tällaisia pehmeitä kohtauksia, jotka mun piti välittömästi sensuroida sieltä. Että se alkoi menee jo liian pehmeäksi. Jos mä olisin laskenut sen läpi, niin sitten olisi vasta pehmoraidi nähtykin. Okei.
Luuleeko, että sen pitää vielä kehittyä? Kyllä, mä aina tilanteen mukaan. Mä en tiedä vielä, mihin mä seuraavan kerran raidin käytän. Ja varmaan... Raid vanhainkodissa. Mä sellaista suunnittelisin, että mä saisin verottaja niin hyväksymään mun matkakulut, ja mä ajattelin, että mä laitan Raid Rivieralle. Mitä sä mieltä oot? No, kelpaisko? En kauheasti laita vastaan, kyllä. Se on aina kun se on synkkää hyvin, Raid Rivieralla. Joo, kyllä, kyllä. No, mutta kyllä se... Kuhan ei vaipoissa. Kyllä se pehmenee, ja kyllä mä niin kuin viimeisessä kirjassa jo kirjoitinkin, että Raida aika paljon mietti tätä elämäänsä ja joutui Enosakku, joka oli rikollinen, kautta miettimään sitä uravalintaansa, ja ihaili Enoa ja sitä kautta niin kuin tavallaan, joka oli rikollinen, niin sitä kautta meni niin kuin samalle alalle. Ja niin mä laitoin sen miettimään aika paljon, koska Eno pisti sen niin kuin totuuden kanssa vastakkain sitten, ja ennen kuolemaansa, niin Raidi mietti sitä, että missä vaiheessa, että tässä on aika monta ihmistä omalla tunnolla, että kauan tätä voi jatkaa, että tällaista kuolemaa ammattia, että aina joku jää perään. Se toimi tekstinä erittäin hyvin myöskin näytelmänä, koska mä olen nähnyt sellaisen näytelmän. Ja täytyy sanoa, että mun poikani näytteli siinä Raidia. Raid kahdessa polvessa. Se esitettiin Salon teatterissa, Raid ja mustempi lammas. Ja siinä oli tosiaan tällainen sen Eno, joka oli kova rosvo, ja Raid oli kummisetä sille Raidille, ja se oli ihailu sitä, ja se rahaa ja hienoja autoja, kun se kävi aina kylillä. Joo, mutta se ei ollut noin yksiselitteinen se tarina, tai siis se toi kuviokka, koska musta se oli just hienosti kirjoitettu siitä, nyt täytyy, mitä mä rupean sua kehumaan hyvänä aika, mutta se oli hyvin kirjoitettu se, että se nuori Raid, niin kuin, että miten se katseli sitä Enoansa, että miten se ei tavallaan niin kuin, se ei niin kuin ihaillu, mutta se katsoi sitä, että mitä se Eno tekee, mikä on sen suhde elämään. Joo. Ja se siinä samalla koulutti itteensä sitten tämä Raid siihen, että mikä se hänen elämästään tulee. No näin on. Että se ei joutunut tavallaan semmoiseen pakkorakoon muuta kuin ihan lopussa, mitä hän tekee sen Enosuhteen. Enohan oli tavallaan niin kuin pyytänyt sen mukaan tällaiselle reissulle, jossa se oli niin kuin autokuskina, ja tällaisena se viimeinen tehtävä oli, kun Eno sairasti syöpää, niin vielä se. Eli eka se maksaa niin kuin potut pottuna matkan varrella ja kostaa jollekin, ja sitten jollekin taas pyytää pahoittelee, jota on tehnyt vahinkoa, ja yrittää hyvittää. Ja sitten se viimeinen keikka, niin kuin tehtävä Raidilla on niin kuin ampua se Eno, koska se sairastaa syöpää ja se haluaa kuolla siellä Lapissa. Niin se käyttää sitä matkaa hyväkseen tavallaan, niin kuin, että Raid alkaa niin kuin hienovaraisesti miettimään sitä uraansa, että onko se sittenkin valinnut oikein. Eli että kyllä se niin kuin pitkin matkaa mä pikkuhiljaa yrittänyt sitä niin kuin tavallaan saada sitä miettimään sitä ammattivalintaansa. Niin kuin monet rikolliset katuu jopa petosmiehet. Katos. Joo, siis sisältönähän näissä hirveän paljon eihän kirjailija etkä sinäkään pääse niistä eroon, että sähän muokkaat siitä maailmasta ja siitä näkökulmasta, mitä sä elämästä ajattelet, niin nehän jää siihen kirjoihin, ne jää myös elokuviin. Että se on, kun kuuntelee näitä sun juttuja, niin siellähän on monta alterekoa tähän sun elämääsi tässä näissä sun Raid-kirjoissa. Että sä olet joutunut sen totuuden muovaamaan niistä kaikista asioista, mitä sä oot nähnyt, lukenut, kirjoittanut itse. Ja se on aika mielenkiintoista, että joku voi elää niin kuin montaa elämää samaan aikaan, joka tuommoisessa sun ammatissa näköjään on selkeästi niin kuin ihan suorastaan pakko. Ja siitä tulee, mutta et missä se sun oma elämä sitten on, että onko se kaiken näiden keskellä vai onko sulla se joku salattu oma elämä sitten, että mitä sä et päästä kirjailijanakaan ulos? No ei kauhean salattua, mutta kyllä se on ihan selvää, että kyllähän tämä niin kuin yksityiselämää heijastui tämä työ, sekä kirjailijatyö että varsinkin tämä rikostoimittajan työ, koska sitten
Rosvot soittelee mihin aikaan tahansa, saattoi soittaa keskellä yötä ja tapahtui jotain. Työn puolesta joutui menemään keskellä yötä jonnekin Pasilan pommitalo paikalle, kun se oli räjähtänyt. Ja työajat tuli aina sitä, että juttu piti saada valmiiksi ja myöhään, vaikka niin myöhään, kun lehti menee kiinni. Kyllä se niinku selvästi perhe-elämää, kyllä vaimo oli pinnakireenä, kun se jos joku rosvo soittaa ja meille ei tarvita rosvoa. Antaa vinkkiä. Antaa joku vinkki jostain huumelastista, joka löytyy vankila-aidan luosta, ja se pitää niinku hakea tänään pois sieltä, että kun se on enää 2 tuntia siellä, että se pitää hakea pois. Pois tai johonkin tiettyä aikaa mennessä, ja järjestät siitä kiireesti jonkun poliisin tai jonkun tutun vanginvartija, että nyt se pitää hakea sieltä pois lyhyellä varoitusajalla. Ja ei auta sanoa, että sori, että en mä nyt mene hakemaan sitä, että mä vaimo ei tykkää, että mä lähden nyt hakemaan sen amfetamiinilasti sieltä. Tai jotain muuta kovia juttuja. Pakko oli, ne oli hoitaa sitten siinä. Siis työn puolesta vai? Työn puolesta. Sitten siitä oli se hyöty, että sit kun se jutun, sitä ei voinut kirjoittaa vielä seuraavan päivänä, että se lasti löytyi, niin kuin se löytyi sieltä niin, mutta sitten joskus myöhemmin, kun se juttu niinku aukesi, että poliisi oli tutkinut sen, niin sitten se pystyi sopii poliisin kanssa aina, että se tulee ekana meille, koska se lähtee mun vinkistä koko juttu. Eli mehän se löydettiin, me käytiin hakemassa sieltä aidanluvatta ja vietiin vartiopäällikölle, joka kutsui poliisit paikalle. Tosi otettiin aika riski, oltiin niin hölmöjä, että kun me löydettiin se amfetamiinierä vartijan kanssa, niin me ihan pokkana vaan käveltiin se amfetamiini lastin kanssa sinne se vankila-alueen läpi ja mentiin sitten sinne. Jos joku olisi pysäyttänyt siitä matkalla, ja mitä te täällä teette, mä tätä amfetamiinia me vaan tässä kuljetetaan, että ei me tajuttu ollenkaan. Onneksi mulla oli vartija mukana, mutta poliisi sitten tuli samana päivänä sinne illalla jo paikalla sitten saman tien sitten. Mutta tällaisia oli kymmeniä tällaisia juttuja, missä mä olin niinku mukana välikäteen. No se, palataan tuohon Wright-sarjaan ja siihen jälkeenpäin tehty elokuvankin, niin kuin kuuluu, että nämä sun jutut, mitä sä oot... Kukas Wright soittelee nyt koko ajan? En mä osaa nimittäin sammuttaa tätä. Niin Kuka osaa? Noi jutut väkisinkin heijastuu tietenkin noihin sun kirjoituksiin ja noin, niin onko siellä nyt se syy ja idea, miksi siitä Ride-sarjasta ja siitä leffastakin, niin että niistä tuli niin kuin menestyneet, koska näyttelijästähän se ei ainakaan johtu. Ei, älä ole turhaan vaatimaton. Just esimerkiksi Tapsan kanssa ollaan mietitty sitä, mikä siinä oli tekenä, mutta kyllähän se oli monen asian summa. No ensinnäkin yksi tekijä oli siinä tosiaan parhaat sopivat näyttelijät eri rooleihin, jotka loivat se haamo, jotka jäi elämään, josta tuli niin kuin tavallaan osa televisiolegendaa, televisiosarjan legendaa. Jotka ne niin vahingossakaan vilkaisi minua, puhu vaan. Puhu persearskasta. Niinpä niin. Ja sitten sitten sopiva aika. Nokia oli silloin voimissaan ihan ylivoima, että pyöritti sellaista, että se maailma eli sellaista aikaa, että tuntui, että rahalla ja tällainen, kun tarpeeksi iso firma, niin pystyi sanelemaan. Ja oli tällainen Eskon esikuva siinä tavallaan. Ja musiikki, siinä oli hittikappale, jossa niin kuin Tapsa on ollut toinen säveltäjä, joka jäi myös elämään. Sitten tietty huumori. Siinä oli myös sellaista huumoria, joka selvästikin viehti ihmisiä. Nämä kaikki yhdessä, sopiva aika, se oli sopivassa ajassa, sopivaa paikkaa, sopivalla miehityksellä tehtynä, niin kaikki loksahti kohdalle ihan. Ja sen takia se no, voiko tuommoisen ennakoida vai onko se tuurista kiinni vai että se vaan sattuu näin? Tietenkin jokainen ohjaaja ja kirjoittaja pyrkii siihen, mutta ei sitä koskaan saada varmasti pystyä ennakoimaan. Mutta kyllä se aika nopea silloin. Tapsa kertoi just, että kun ensimmäisiä koenäytöksiä oli ja jotain ihmisiä, se näytti sitä sarjaa pätkiin,
niin se, kyllä se huomasi heti, että se reagointi oli just sellaista, että kyllä nyt tämä taitaa purra ihan hyvin tuohon porukkaan, että tämä voi mennä ihan mennä hyvin. Että selvästikin näki, että kyllä tämä jonnekin menee, mutta ei silti ehkä kumpikaan osannut arvata sitä, että se oli niin kova sukseen sitten kuitenkin. Että, ja nämä haamot oli todella tärkeässä roolissa. Perse Arskalo on oma fan-klubikin, mä en tiedä, Raidillakin varmaan, mutta Perse Arskalo on oma porukka, joka kokoontui aina Perse Arska golf-turnaukseen kerran vuodessa. Ja Jenkeissä se Raid, ja kun se pyöri Jenkeistä ja sarja, niin Perse Arska, niillä oli oikein omat niin kuin ihailijat. Eli kyllä se osoittaa, että haamot kuitenkin jotenkin onnistui hienosti. Joo, siis sehän oli myös tämä, että se siellä Jenkeissä meni kansaan, niin sehän jotenkin ylitti jonkinmoisen niin kuin tämmöisen kansalliset rajat, että eihän heillä ollut Nokiaa, ei heillä ollut sitä aikaa, että jotain muutahan siellä on täytynyt myös jotenkin olla, mikä on sen kiinnostuksen niin kuin herättänyt, koska se oli siellä todellakin menestys. Ja sinne lähteissään Piiraisen Tapsa, niin se myöhästyi lentokoneestakin. Sähän et myöhästy. Mä... Miten Päilehti myöhästyi? Niin. Vaikka olimme 2 tuntia ennen koneen lähtöä lentokentällä, kyllä, mutta se on toinen tarina. Ja sitten tietenkin Piiraisen ohjaus, että siinä oli siellä humoristinen ote. Se, jos sen olisi ohjattu, se niin kuin, sanotaanko liikarealismilla, koska se koko sarja se pyrkii, että se ei pyrkinyt olemaan sellainen kauhean niin kuin inhorealismi. Niin Tapsalla on sellainen humoristinen ote tähän niin kuin ohjaukseen, se pystyy tuomaan sitä hauskuutta siihen, niin se tietenkin oli yksi tärkeä tekijä siinä. Ja eikö siinä ollut vielä jotakin muitakin henkilöitä vähän siinä suunnitteluvaiheessa? Olihan siinä oli monta. Se oli niin pitkä juttu se koko tarina alkusynty, mutta se kesti monta vuotta ja se välillä jäihin ja välillä jatkui. Ja. Onneksi rahat saatiin pois kuitenkin. Eikös Piiraisella ollut siellä autotallissa oikein joku psykiatri vai psykologi vai mikä se oli? Juha Siltala. Siltala oli tällainen yhteiskunta, eikö se ollut tällainen yhteiskunta? Mäkin olin kerran nimittäin siellä silloin ja musta se oli hyvä veto ottaa se siihen justiinsa vastavoimaksi siihen kaikelle siihen niin kuin tälle, mitä sä oot niin kuin kans elänyt ja kirjoittanut siitä just siitä tästä rikoksen maailmasta. Ja sitten Piirainen ohjaajana, joka löytää sen hyvän humoristisen ja rytmityksen, niin sitten on siellä Siltala, joka niin kuin puhuu vielä jotain ihan muuta, aivan muuta. Niin se antoi sinne... Muistatko, kun meillä oli ensimmäinen tapaaminen, missä oli näyttelijä, että siinä oli Oiva Lohtanperi, ja sitten kun tämä professori Juha Siltala tuli sinne. Mm-hmm. Ja sitten kun Oiva Lohtanperi kuuli, että me ollaan Harrin kanssa vähän noita poliisien kanssa kasvattu tekemisissä, että kyselty vähän niiltä asioita, niin se Oiva kysyi tältä Juha Siltalalta, että oletko sinä joku konstaapeli vai? Näin elävässä elämässä. Minä olen professori. Mä luulin, Siltala oli varmaan ihan otettu siitä. Että Joo, okei. Nyt me ollaan puhuttu niin paljon Raidista ja tästä touhusta ja elämästä, mutta nyt valamiehistölle puheenvuoroa, nyt kysymyksiä hänelle, mielellään hänen elämästään, suhtautumisesta tähän kirjailijan työhön ja jos on jotain Raidistakin, niin antakaa mennä vaan, että koitetaan saada hänestä irti vielä mahdollisimman paljon. Että kysymyksiä vaan täällä punaisessa rouva. Kiitos. Olet varmasti kuullut tämän kysymyksen. Oletko sukua Matti Nykäsen? Yleensä hyvä kysymys. Alastulot samanlaisia. Olen kuullut aika monta kertaa, mutta ja mun veljen pojan nimi on Matti Nykänen. Hän on kuullut vielä useammin niin usein, että hän on joutunut muuttamaan nimensä. Mutta en tiettävästi ole sukua Matti Nykäselle kuin jonkun mutkan kautta korkeintaan.
todista, ja siis laula yhtä huonosti kuin Matti Nykänen. Yleensä se on helppoa kyllä. Mutta yleensä mua justiin Matti Nykänen kysytään, sitten jotkut kysyvät, että oletko Mauri Kunnas. Mä olen joskus jo tullut lentokoneeskin. Lentoemäntä pyytää kirjaa, että voit laittaa nimarikoon, hänet lapsessa tykkää sun kirjoista. Hän sanoi, no ei ne varmaan mun kirjoja, sun lapset. Lapset. Mutta muutama kerran mä sanoin, että joo, oma kunnas. Se on kieltämättä Mauri Kunnaksen näin sun syntymäpäivillä ja teissä on jotain samaa. Me oltiin samaan aikaan Hesarissa hommissa, niin me opin sieltä tunteekin. Että se sattuma, että me tunnetaan vielä. Että hän oli silloin piirteinä Hesarissa, oppi sitä, kun mä olin siellä toimittaja, niin opittiin tunteen. Joo. Eli vastaus on ei. Mä sattumalta aloitin myöskin työurani juuri Helsingin Sanomissa. Silloin kun perustettiin tämä lehtikuva sinne yläkertaan, siellä oli, niin mä kääntelin näitä valokuvia, kun silloinhan oli Helsingin sellainen konttori, että ihan joka puolella Helsinkiä. Ja siellä oli semmoinen valkoinen teksti, siis se oli englantilaisia, jotka valin sen suomalaisen tekstin. Ja mä olin niin kuvatoimittajana siellä. Mm-hmm. Joo, muistan hyvin paikan. Mutta ette ole Matti Nykäsen sukulainen. En ole. Ja olin nuorin hakijoista, mutta pääsin silti sinne töihin. Ja ne oli tyytyväisiä. Hyvä. Ja oliko Hesari tyytyväinen meikäläiseen? Keijo kerran nyt paljastaa. Älä valehtele nyt mitään. siis tämä ei maksettu puheenvuoro, mutta tosiaan Harihan oli. Haris näki heti, että siinä on kaveri, joka on todella omistautunut. Kerron lyhyesti se historia. Nimittäin mulle soitti Lauri Helveen vaimo, joka oli silloin Laisolan opistossa opettajana. Lauri Helve oli myös toimittaja, oli silloin meidän taloustoimituksen esimies Hesarissa. Ja sanoi, siellä on sellainen kaveri, sellainen Nykäsen Harri, joka on ihan se on todella lupaavan tuntunut kaveri. Vaimo suositteli sitä, että ota se kesätoimittajaksi. Ja näin Harri tuli sitten meille toimittajaksi. Ja en kyllä koskaan katunut sitä. Että ehkä joskus. Ei mä oikeastaan, mä läksin sitten muihin hommiin. Muut katu sitäkin enemmän. Kei oli mun esimies tosiaan ja valitsemas mua sinne, kun mä aloitin urani. Okei, no seuraavaa kysymystä vaan. Mielenkiintoa. No kyllä mä ihan laidasta laittaa luen, että huumorista, sarjakuvista, historiikkeihin ja aika paljon ehkä ihmisten näitä muistelmia. Vanha muistelmat on aika mun mielestä kiinnostavia ja dekkareita myös paljon. Että kyllä mä aina kun reissulla menen, niin dekkareita pitää ottaa mukaan. Niin kuin, luetko paljon? Luen kohtuullisen paljon. Nyt on tosiaan ollut niin kiire tahti, että on jäänyt vähän luen, mutta kyllä mulla on aina joku kirja niin kuin menossa. Että dekkareita on tullut luettua myös joko riittävästi. Suomenkielistä vai muunkielistä? Sekä että kaikkea. Varsinkin nyt mä joudun vielä työn puolesta lukemaan käsikirjoituksia, koska meillä on 14 kirjailijaa. Ja kyllä Jounin kanssa joudutaan niin kuin ne ensimmäiset luvut lukemaan, tai ensimmäiset kerrat lukee niitä. Ja sitten kun se menee ehkä kustannustoimittajalle tai oikolukijalle. Mutta kyllä eli sitä kautta jo työn puolesta joutuu, pääsee ekana lukemaan. Se on etuoikeus, pääsee ekana lukemaan se siinä kässäri, jotka josta tulee kirja sitten puolen vuoden kuluttua. Kyllä tarkoitus on jatkaa, mutta niin kuin Raino on aika vaikea aamu, että sille pitää niin kuin, jotenkin mä sille pitää tarpeeksi niin kuin kiinnostava tapaus, että mikä saa Raidin liikkeelle, kun se päätoiminta-alue on siellä Ruotsi ja Tanska ja Ruotsin alamaailma, ja jossa se siivoaa pahoja poikia tasaiseen tahtiin ja
että mikä saa siinä tulemaan niin kuin Suomeen. Siinä pitää olla tarpeeksi niin kuin iso tai kiinnostava asia, että se pitää olla. Ja niitä perusasioita, mitkä perusteemoja on loppujen lopuksi aika vähän, että on rakkaus, kosto, kunniavelka, jollekin on velka ja haluaa auttaa jotain ystävää tai jotain perusasioita. Niitä on aika vähän ja sit niistä pitää niinku aina miettiä, että mikä on niinku tarpeeksi iso asia. Sitten kun mä keksin sellaisen, niin kyllä mä taas pistän raidin tulemaan tänne Suomeen. Tai Rivieralle. Mm. Näyttelijäraidin ei saa liikkeelle muu kuin rahaa, mutta helposti. Vieläkö on jotain kysyttävää? Ei, on tietenkin. Mä voisin. Joo. Joku mikrofonin tapane. Kaikki ihan. Tämä kuulustelija oli aika pehmeä tässä, että mä olisin toivonut enemmän semmoista siirtävää sävyä, niin kysymys oikeastaan se, että tunnustatteko, että oikeastaan koko porukalle tässä, niin rikollisuuden romantisoiminen. Oletteko romantisoineet rikollisuutta? Kova väite, täytyy sanoa. Kyllä se oli yksi seikka, niin kuin silloin kun mä raidin aloitin, niin mä just jouduin miettimään sitä, että tuleeks, että miten, niin kuin mä sanoin jo jossain vaiheessa, että mä joudun miettimään, että miten ne voi olla tappaja ja pahoinpitelijä, miten se voi olla sankari ja miten se voi olla kirjan päähenkilö ja sympat. Mun piti niin kuin tavallaan miettiä kaikkia keinoja, mitkä siihen onnistuu. Siinä oli just sellaisia, että mä etännytin sen hahmon tästä niin kuin todellisuudesta, että mä tein siitä sen niin kuin vähän niin kuin fiktiivisen lännen sankarin hahmon. Ja sitten mä mietin muita. Toinen on se, että raide ei niin kuin koskaan vahingoita tai tapaa viattomia ihmisiä. Siinä on niin kuin se tavallaan vastapuolella on aina joku konna, joka on tavalla tai toisella ansainnut sen, että tiedätte sen tilanteen, että kun lännen kylässä on joku paha meksikolainen rosvo, joka on kiusannut ja piinannut koko kaupunkia, ja sitten kun sankari tulee ja listii sen, niin koko kylä taputtaa ja huokaisee jalka. Tulee ja katsoja myös miettii, että oli jo aikakin. Niin tavallaan tässä on niin kuin se, että raido vähän niin kuin, jolla on niin kuin, tekee jonkun hyväksytyn kuitenkin se henkilö, johon se väkivalta kohdistuu, on jollain tavalla ansainnut sen. Eli tällaisia pehmennyksiä mä teen ja kyllä se tietenkin se on totta, että et koska toisaalta mä en halua ihan niin kuin, kun mä olin rikostoimittaja ja tiedän kyllä, mitä se todellinen rikollisuus on ja kaikki sen niin kuin rumat puolet ja vaikutukset ja kasvot, niin en mä halunnut sitä ihan niin raadollisesti kirjoittaa, koska se on aika rankkaa lukea siitä sellaista täysin niin kuin yksi yhteen kuvausta rikollisuudesta. Siinä ei ole enää mitään, niin kuin, kuitenkin dekkari pitää herättää paitsi kirjallisuus yleensä ajatuksiin, mutta myös tavallaan ja toiselle viihdyttää ja hyvällä tavalla. Ja jos se on liian raadollinen. Matti Yrjänä viimeiset kirjat alkoi mennä jo niin kuin syvälle, että itsemurha oli mielessä heti, kun kirja laski kädestä. Että se niin kuin masensi niin ja se oli niin kuin se elämä asenne tai suhtautui niin kirjoihin, tai se kirjoitti sillä sydänverellä niin masentuneena, että se niin kuin välittyi siitä. En mä halua kuitenkaan, että mun kirjat niin kuin masentaa kauheasti ihmisiä, ettei se ainakaan tavoite ole. Et mieluummin sit siinä on se kevyempi puoli myös mukana. Niin, se on sama kuin, niin kuin leffassa tai siinä sarjassakin, että siitä puhuttiin tosi paljon ohjaajan kanssa ja näistä, siitä, että mikä on juuri tarpeen, mitä pitää näyttää, mitä pitää tehdä. Ja jos sieltä, niin kuin mä puhun nyt näyttelijänä, en kuulustelijana, niin siellä pitää olla joku toivo. Muuten ei ole mitään järkeä tehdä. Ja tämä yksi yhteen juttu justiin se, kun siitä helposti häipyy se toivo. Ja sitten jos tehdään elokuvia, tehdään sarjoja tai mitä hyvänsä ilman toivoa, niin mä en ainakaan itse henkilökohtaisesti, mä en halua katsoa, enkä jaksa katsoa. Mä mentiin noinkin pienen asian kanssa, niin kuin pikkusen kinalle tuosta Piiraisen kanssa siitä, että
mä ajattelin sitä hahmoa, sitä Raid-hahmoa. Mä ajattelin, että voiko tehdä sellaisen sarjan, jossa niin kuin rikollinen on päähenkilönä, yhtenä päähenkilönä, joka esimerkiksi ei ammu kertaakaan. Se on selvästi niin kuin merkattu rikolliseksi. Ja nämä kohtaukset menee niin, että sillä on kyllä ase, mutta se ei koskaan ampuisi. Mutta se ei mennyt läpi, mutta se, että se meni sillä lailla läpi, että sitä oli mahdollisimman vähän. Että siinä ei niinku käytetty asia. Että katsoja voi kokea ja miettiä vähän, niinku, että mitä tuolla päässä liikkuu, eikä se, että se on toimintaa. Mutta kyllä tätä sun hyvää kysymystä, niin sitä kyllä just käsiteltiin paljon sen jutun luomisen aikana, että mitä siinä niinku, sekä ihan niinku kuvauksessa päivittäin. Ja silloin Harri ei ollut paikalla enää silloin niissä kuvauksissa, kun silloin tällöin kävi katsomassa. Ja silloin se oli niin kuin Piiraisen niin kuin kapteenihommia, että näitä käytiin sitten niin kuin off the record, näitä keskusteluja. Että jollain lailla palaa edelleen siihen toivon puuttumiseen, niin mä oon varmaan niin tyhmä, että mä en käsitä sitä, että mikä siinä on se juttu, että tehdään vaan jotain pelkkää niin kuin tappamista ja mönkäämistä ja just sitä realiteettia, mikä oikeasti on täällä, jota lukiessaankin vähän tuntuu pahalta. Niin miksi semmoista enää sitten kuvataan missään? Että mä en niin kuin oikein löydä siihen itse enää mitään syytä. Ja, tai ainakin on oma vapaus olla katsomatta. Jos joku ruotsalaiset, niin kuin kovat nimet, niin kuin Larssoni tai muut, niin kyllä musta ne joskus mennä, ne on asiassa niin kuin mässäily siellä, se tuntuu jotenkin se ruotsalainen perisynti mässätä sellaisella jotenkin se sillä niin masentavilla, se sillä tavallaan melkein perversi tasolla olevilla jutuilla. Ja et siinä mielessä mä niin kuin ihmettelin, että Larsson trilogiassa tuli sellainen menestys, koska siinä on jo aika paljon sellaista, että tuntuu, että ei siinä, että se ainakin siitä olisi pitänyt ottaa 200 sivua lopusta pois, niin sit se olisi toiminut paremmin, mutta en tiedä mistä syystä siitä kuitenkin tuli niin valtava menestys, ehkä se kuoleman takia, mutta ruotsalaisissa on aika usein sitä, ja mä itse haluaisin ihan harrastaa sen tyyppistä kirjoittamista, että se on ihan, että siinä ei ole tosiaan, että se on vähän jotenkin masentava ja toivoton juttu. Musta se on niin kuin siis sellainen kysymys myöskin, että jos siis halutaan kuvata todellisuutta, niin jos sitä kuvataan sillä lailla, että siitä otetaan joitakin elämän puolia pois, ei se kuvaa enää todellisuutta. Ei todellisuutta, jos tehdään draamaa, niin se on aivan eri lait kuin dokumentissa. Dokumentissa on omat lakinsa, mutta että siis musta hyvä esimerkki siitä, että miten voi kuvata siis ahdistavia ja vaikeita asioita sillä lailla niin, että ihminen niin kuin käsittelee niitä tunteita, niin kuin, on esimerkiksi tuntematon sotilas. Väinölinnan tapa kirjoittaa niin kuin niistä kovista asioista myöskin niin kuin huumorin kautta, niin nostaa sen niin kuin ihan eri tasolle. Totta. Ja sen takia tässä tämä huumori oli niin tärkeä osatekijä tässä TV-sarjassa. Siis tietysti niin kuin myöskin kun Lehtisen naamaa katsoi, niin... No niin, jää poikki! Vieläkö jotain? Ei syttää. Varmasti tämän puheen jälkeen. Vielä saanko kysyä? Totta kai. Nyt kun sä kirjoitat tällaisia tekstareita, etkö ole ajatellut kirjoittaa jotakin rakkaudesta? Ja niin. Elämä on niin kovaa, niin mä luulen, että semmoisella olisi kysyntää. Se on totta. Me ollaan kovasti Jounin kanssa mietitty, että pitää lisätä tätä rakkautta meidän tuotantoon. Niin. Julkaisuja etsitään kovalla hingolla, että kun tulee löytyy sellaisia kirjoittajia, jotka osaa sitä hyvin käsitellä. Mutta ehkä vaimo on joskus sanonut, että ja tässä se rakkaus, naisasiat niistä kirjoista pois sovinnolla. että ehkä voisi sitä salanimellä joskus yrittää. Sitten yllättää, että osasin kuitenkin. Tämä romanttinen kirjailija olen minä. Sinulla täytyy olla erittäin hyvä fysiikka, kun olet jaksanut tässä puolitoista tuntia keskustella.
muistella näitä kaikkia aikoja ja mitä olet tehnyt. Täytyy myöntää, ei ole valittamista. Kiitos meidän kaikkien puolesta. Kiitos oikein paljon. Jos ei ole kysyttävää, niin... Ootapa nyt kyllä sieltä joltain voi vielä nousta käsi. Kyllä, sieltä. Haluatko kertoa jotain ihan kirjoittamisprosessista? Eli olet jo kertonut, mistä se lähtee, mutta miten se sitten lähtee kehittymään ja tällaisia asioita? Joo, se on jokaisen kirjailija, mä oon tunnen niin paljon kirjoitan alan tekijöitä, niin mä tiedän, että jokainen kirjoittaa ihan eri tavalla, eri tekniikalla. Nyt kun me tehtiin Sipilä ja Aran kanssa tämä yhteinen kirja, mä huomasin, mikä sen tekniikka on. Se on vanha, opiskeli vähän aikaa teknisessä korkeakoulussa, josta tätä insinööriote näkyy sen suunnittelussa, että se suunnittelee kaikki tarkkaan. Ja sitten mulla on taas sellainen spontaani tyyli, että mä haluan, että se kirjoittaminen on mulle hauskaa, siksi mä kirjoitan sillä tavalla, mikä on mulle kaikista hauskinta. Eli ensinnäkin jotkut kirjailijat herää 6 aamulla ja kirjoittaa, pitää ruokatunnin mene, istuu jossain autotallin perukalla, ettei ulos nääkään, että mitään häiritseviä tekijöitä ei ole. Esimerkiksi Hotakane ja Joensuu on tämän tyyppisiä ja sääntillisiä virkamies. Mulle se on taas kauhistus, koska mun mielestä tämän kirjailijan ammatin parhaita puoli on se vapaus, mikä siinä on. Jos mä oon päässyt päivätyöstä eroon, niin miksi mä alistaisin itteni kirjailijan ammatissa, joka on vapaa ammatti, tekemään sellaista virkamiestyövuoroa. Kaikki kunnia virkamiehille, mutta se työvuoro oikein mulle, että sä heräisit 8, kirjoittaisit, pitäisit kahvitunnin, 12 söisit, sitten taas kirjoittaisit, lopettaisit, etkä tekisi mitään. Mulla se on koko ajan sitä, että jos mä saan koko ajan välillä kirjoitan tosi aktiivisesti, otan kiinni, välillä laiskottelen. Ja niin kuin tavallaan se koko ajan se kirjoittaminen on hauskaa. Sitten kun mä olen vielä toimittaja ollut, niin mä pystyn aika hyvin niin kuin paineessa kirjoittamaan sillä tavalla, että koppi deadline lähestyy ja lapset häiritsi, pienenä roikku seläsko kirjoitti. Niin ei mikään oikein häiritä. Mä saatan kirjoittaa niin, että kun mä asun omakotitalossa, niin työhuoneen vieressä on olohuone. Mä katson telkkaria, kone on auki siellä toisella puolella. Mä katson telkkaria, kun tulee mainoskaat, kun mä menen sinne ja kirjoitan muutama rivi. Sitten mä juoksen takaisin, katson telkkaria. Sitten ehkä koko ajan pyörii päässä se ajatus, mutta pystyy hyvin nauttimaan siitä ohjelmasta. Sitten taas ryntää sinne mainoskatkoa kirjoittaa. Ja tällä tekniikalla, että mä pystyn hyödyntämään nopeasti lyhyitäkin aikoja kirjoittamisessa, niin mä pystyn kirjoittamaan aika taloudellisesti ja pysyy kohtuullisen hyvin aikatauluissa. Ja sitten jos tulee oikein se tiukka aikataulu ja vaatii kurialaisuutta, niin sitten mä yritän ryhdistäytyä kirjoittaa pitkään aikaa ihan sääntillisesti. Mutta samasta syystä mä kirjoitan useita eri sarjoja, että mä en jaksa kirjoittaa vain yhtä. Vaan sitten jos mä kyllästyn toiseen, niin mä kirjoitan jotain, mikä mua sillä hetkellä kiinnostaa ja vaihdan. Tai sitten erityyppisiä juttuja ja sitten ettei huumoria ja erilaista. Ja sitten jos mä kyllästyn kaikkiin, niin sitten mä keksin kokonaan ihan uuden tarinan. Eli mä määrittelisin joku nautiskelevaksi tavaksi kirjoittaa. Et musta tämä on niinku hauska tapa. Eli tämä ei ole sellaista tuskan kautta lopputulokseen kirjoittamista ja kärsimyksen kautta, vaan kyllä mä yritän, että kirjoittaminenkin pitää olla suhtkot mahdollisimman hauskaa. Mutta meitä on moneksi. Jotkut tykkää siitä. Jotkut luonne vaatii sen niin kuin tuskailu ja paineet ja itkemiset ja ennen kuin se syntyy, mutta onneksi ei ole vielä siinä tilanteessa. 30 kirjan jälkeen, jotka tunnustan kyllä kirjoittamaan. Okei. Okay. Kun kirjoittaa sarja, sitten saattaa tulla virheitä, niin kuin ei aina muista, mitä on edellisessä sarjassa ollut. Esimerkiksi tupakkoiko joku henkilö yhdessä kirjassa, seuraavaksi se ei tupakkoi ollenkaan, tai jotain semmoisia. Miten sä pystyt välttämään tämmöisiä virheitä? Pystytkö muistamaan niitä henkilöitä ja niiden tapoja niin hyvin? Kyllä joskus täytyy sanoa, että
kyllä mä pyrin tietenkin tekemään se niin kuin pohjatyöt, että mä muistan, että nämä haami, että mä tietäisin, mutta ei sitä välttämättä voi muistaa kaikkea, koska mulla on aina sitten ne kirjat kuitenkin lähellä, mä voin palata ja lukea, miten se toimikaan. Että koska jos sarja edellistä tai jostain osasta, ekasta osasta 10 vuotta, niin et sä voi muistaa kaikki juttuja. Sä kaivat sitten sen kirjan esiin ja muut, miten se menikään, miten se toi. Mutta kyllä siellä joskus mokia tulee tehtyä, joku huomauttaa, että miten se näin. Ja sitten tämä ajassa liikkuminen on myös oma ongelmassa, koska tuo on pitkä sarja. Ja sitten kun tuli vielä tämä televisiosarja väliin, jos se tavallaan on sen tyttöystävä kuollut, niin jotkut kysyy just, että miten tämä niinku suhteutuu tähän niinku TV-sarjaan, tämä mun nämä kirjat, onko nämä kirjat niinku ajalta ennen sitä TV-sarjan tapahtumia vai sen jälkeen. Ja no, tämä on fiktiota, että pitää vaan sanoa, että sori, että jossain ne on siellä välissä varmaan. Ja ajallisesti, kun tavallaan mä tykkään sijoittaa mun kirjat syksyyn tai kevääseen, se niin kuin murrosaikaan. Molemmissa on sellaista enemmän tunnetta kuin pelkäs kesässä. Että sellainen, että se murros, sää on murros ja sitten syksyllä ja kesällä kaikki. Niin sitten pitää edellinen kirja sijoittaa syksyyn, edellinen rain. Valostajasta kulunut aika. No toisaalta pitää muistaa, että kirjassa aika on suhteellista. Sä voit kirjoittaa vaikka 100 kirjaa ja kaikki on tapahtunut loppujen lopuksi viikon sisällä. Että, eli aikaa voi kirjassa kyllä käsitellä ja hyvin, että mutta kyllä toikin on yksi ongelma, että pitää yrittää muistaa että mikä on raidin nimi esimerkiksi, jonka mä voin paljastaa, jos on kysyntää. Mikä se on? Haluuko suuri yleisö tämän? Okei, tämä niin kuin oikeastaan yksi henkilö on tainnut mulle kertoa raidin oikean nimen. Ja se löytyy siltä muistaakseni, tästä pitää taas yrittää, en ole satavaro, mutta se löytyi niin, että etunimi tuli mainittu jossain, oliko se sen raidin äidin veljelleen lähettämässä kirjeessä, jonka jos äiti puhui siitä pojastaan, niin se mainitsi siellä. Ja sitten sukunimi tuli Raidin vanhempien hautapaadesta. Eli kun se oli yhdessä käymässä siellä kirkon, niin sen nimi on Joel Teräsvuori. Ja Teräsvuori mä sain siitä, kun oli tällainen Krisu Teräsvuori, joka tapettiin, tämä kova huumekuningas, tai huumetike, joka Rööperi-leffaskin on, niin Krisu esikuva, niin niin katosi kokonaan, sit, kun se tapettiin huumeveloista, niin siltä mä otin sen Teräsvuori-nimen. Ja Joel taas sieppasi jostain, se vaan tuntui sillä tavalla sieltä vähän runolliselta. Tämä että leffassa niin sillä oli passi. Joo. Passissa luki Matti Virtanen ja Inarin nimismieskirja oli myös passi. Passi on tässä. Ja tyttöystävä on täällä. Mari Rantas. Matti ja Einari Virtanen. Syntymäaika. 24.6.58. Haluatko kuulla sotunkin? 240658-0238. Sukupuoli mies. Kaikki on tuossa passissa. Mistä tuo muuten on hankittu? Kenen passi tuo? Mutta tuo oli rekvisiittana siellä. Eikö se ollut siinä, kun se tuli siellä tosiaan se jossain kohtauksessa se oli. Vieläkö on jotain? Tässä on kovia paljastuksia ollut jo. Jos ei ole kysyttävää, niin katsotaanko tuomituksi vai syyttämättä jättämispäätös vai mikä? Syyn takeeton. Okei, sillä mennään. Selvä, mutta kiitos kaikille ja hyvää illan. Harri Nykänen.